on palannut uusien hiuksien kanssa lomalta. Ja astuu heti Team Pohjoismaiden toimistoon, nimittäin tästä alkaa Team Pohjoismaiden 6. kausi NHL 26 franchise-modessa, ja nyt me laitetaan kaikki peliin. Meillä on mennyt 5 kautta vielä ilman playoffeja. Tässä on tämän franchisein säännöt. Me pelataan 10 kautta, eli 5 on menty, puolet on jäljellä. Vain pohjoismaalaisia pelaajia saa pelata NHL-kokoonpanossa, enkä mä saa treidata omia varausvuoroja pois. Jos mä voitais Stanley Cupia tämän franchisein aikana, niin mä ostan Ruotsin pelipaidan, ja se on sitten streamin taustalla seuraava franchise-moden. Mutta me kaupattiin Ivar Stember viime jaksossa. Meidän joukkue on voitan nyt tilassa. Meillä on paljon kokemusta, mutta meillä on myös paljon nuoria. Meillä on hyvä miksi tässä. Me oikeasti voitais vielä tehdä dynastia tästä joukkueesta viimeiselle 5 kaudelle tätä franchisea. Eiköhän mennä. Tämän liven yhteistyökumppaneina toimii Ense Esports, Logitech G, jonka kuulokkeita mä oon käyttänyt pitkään mun sisällössä. Messissä myös Power, jonka Scepter-sarjan PC mulla on käytössä. Mukana Red Bull, kyllä tiedätte, Red Bull antaa siiveet. Sekä HB Promotion, jota kautta mun merchi pyörii. Nyt on hyvä peittää mun hiukset voittamaton lippiksellä. Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneen tarjoukset löydät deskistä. Morjesta! Mitä kaikille kuuluu? Sitten mennään taas pikku breikin jälkeen. Tässä on 2 viikon breikki ollut. Mä kävin Espanjassa välissä. Tapahtunut ihmeellisiä asioita. Kattokaa nyt. Herra jästä. Onneksi on lippis, joka peittää. Mutta joo, hei, tästä lähtee 6. kausi franchisea. Mä mietin tuolla Espanjan rannalla. Mulla oli se kaljo kädessä. Ja mä mietin, että millä muuveilla tän orkesteri, tän Team Pohjoismaat saadaan voittamaan. Joten nyt selvitetään. Ensinnäkin meillä on tää varaustilaisuus tässä. Tosiaan me saadaan vaihtaa meidän omia varausvuoroja pois. Eli nyt on 5-6 kauden varaustilaisuudella. Lähdetään heti liikenteeseen. Moro moro, en ollut myöhässä. 15.00 oli livessä. Jo vaihtavia pelaajia, noita ei tarvitse muuttaa. Mennään varaustilaisuuteen. Mun mielestä meillä oli joku noin 15 pikki tähän draftiin. Eli ei mikään kärkipikki, mutta toivon mukaan me saataisiin joku kärki eurooppalainen tai pohjoismaalainen pelaaja tähän meidän orkesteriin. No niin, simuloin valintaan 15. Katsotaan vähän, ketä täällä kärjessä on mennyt. On muuten huonotasoinen drafti. Ei oo, siis valinnan 6 jälkeen ei ole mennyt yhtään eliittipelaajaa tai top 2 pakkia tai niinku mitään franchiseja. Täällä oli 1 huippupelaaja. Mara 83 overall, siitä tulee aika hyvä. Pari eliittiä, aika korkeat overalleja. Salonen olisi ollut hyvä eliittipakki. Mutta vaikuttaa aika huonotasoiselta draftilta. Katsotaan sitä meidän pikki tästä näin. Ketä me saatais sisään? Pohjoismaalaisia. Täällä on top 6 pakki menossa kuudentena tai niinku olisi paras pohjoismaalainen näissä niinku ennalta näissä sijoituksissa, mutta en mä nyt 3. parin äijää vara ekalla kierroksella. Onko nyt niin, että kaikki parhaat pikit mulla tässä ykkösrundin puolesvälissä on? Joo, on muualta kuin Pohjoismaista. Ei ole yhtä hyvä drafti, mitä oli toi IRL-drafti. Täällä olisi Nilssoni top 9 hyökkääjä, silloin floppi tässä. Jalokivi floppi asteikossa nyt näyttää erittäin huono. Kohta jotain 18 vuotta. Onnea sinne. Kuinka kauan striimi on tänään? Joka franchise-mode tässä, siis tämän Pohjoismaiden aikana, niin 2 tunnin live. Plus, miinus. Joo, nyt on chatti huono tilanne. Mennään heti draftiin, meillä ei ole ketään täällä. Mun on pakko nyt ottaa se top 9 hyökkääjä. Se on paras 3. ketju hyökkääjä, mun pitää varaa ensimmäisellä kierroksella. Tää oli huonoin ekan rundin pikki, mitä mä oon joutunut tekemään tässä franchise-modessa. 66 overall, mutta ei voi mitään. Toi oli paras saatavilla. On toi parempi kuin se, on 3. kentän hyökkääjä parempi kuin 3. pakkipari äijä mun mielestä. Ehkä se 3. pakkipari äijä olisi voinut olla korkeampi overall heti boksista. Katsotaan muuten, olisiko se pitänyt ehkä ottaa sittenkin. Mennään katsoa Stolars, missä se meni se. Oliko se tää Dika? Joo, ei se on 65 overall, eli sillä ei ollut mitään merkitystä. Nyt Kerttu, jumalauta. Täällä on lomalta palattu ja iso live käynnissä ja täällä huudetaan. Niin, ei jengi jaksa kuunnella tommosta. Perkele Kerttu. Noniin. Mut kakkoskierroksella näytti kyllä heikolta tää drafti, ei herranjestas. Alright, sitten jenkit, Kanada. Kanada. Joo, Sparksi. Sparksi olisi tanskalainen, ehkä top 6 hyökkääjä. Oisko jopa tanskalainen, todennäköinen top 6 hyökkääjä täältä. Huonoimmalla, se olisi kautattu 3/4, eli huonoimmalla chanssilla se olisi top 9, mutta katsotaan.
Katsotaan mikä tilanne. Se on top 9, joo. Ei mitään. 2 top 9 hyökkääjää ekon rundeilla. Ei nyt mikään paras lähtö tähän. Mä vaan venaan niitä sopimuksia, koska meillä on ihan mielenkiintoinen sopimustilanne tässä kesällä. Ja siis 5/0 playoffia. Ja ton on muututtava. Näytä hiukset. No eikö kaikki on nähnyt nämä hiukset, Eikö kaikki on nähnyt, Riittääkö? Onko hyvä? Eminem. Pidetäänkö päällä? Pidetäänkö näin? Noniin, mä voin olla hetken näin. Sitten lähtee kyllä hattu takas. Mielipide Floridan joukkueesta Kudas-treidin jälkeen. Miten? Älkää naurako mulle! Floridan jengi on ehkä vittumaisin joukkoja, mitä mä oon ikinä nähnyt paperilla. Tatsukit, Marshandi, Kudasi, Bennetti. Siis kuinka monta kättä on irti Floridan vastustajilta ensi kauden aikana oikeesti. Alright, ei siis oikeesti, nyt on pohjoismaalaisilla kyllä, on heikko drafti, on heikko taso. Täällä olisi maalivahti, otetaan veskari, ne joskus myöhemmillä rundeilla voi olla eliittejä, varaveskari, ei herra jumala. Oh my god. No niin, seuraa. Hei, lopettakaa nyt! Okei, mä laitan sen hatun päähän. Ette näe niitä. Noin. Nyt on parempi. Mä oon kuukauden lippis pääsen, kun mun oma hiusta kasvaa takaisin. No niin, toinen ruotsalainen veskari lähdetään kokeilemaan. Mä luotan näihin veskareihin nyt eniten, koska... No niin, sekin oli varaveskari. Aivan käsittämättömän paska drafti. Siis aivan... Me ei saada yhtään mitään. Me saadaan varaveskaa ja top 9. Top 9 täällä. En mä nyt miltään vanhalta äijältä näytä. Ne on vaan vähän... Ei mun mielestä sovi nyt ihan meikälle, mutta hei, it is what it is. Käytiin ainakin kokeilemassa. Tuli ehkä vähän erilainen kuin halusin. Mä pyysin Espanjassa Natural Blondea. Siis mä halusin nähdä, miltä mä näytän semmonen Willy Nylander blondi. Siinä taisi olla vähän kielimuuri, niin tuli tämmönen Game of Thrones Targaryen hiustyyli. Hei, ei voi mitään. Näillä mennään. Okei, mennään potentiaalin mukaan. Etitään, olisiko täällä. No itse asiassa täällä on muutama tämmönen. Tää on 3/4 eliitti, Backlundi. 3/4 eliitti skautattu. Lähdetäänkö kokeilemaan? Mä saan sen kyllä myöhemmälläkin rundilla. Se on menossa vasta niinku 7 rundilla tyyli. Otetaan tää Glenni. Tanskalaisia. Me ollaan paljon tanskalaisia otettu tästä näin. Top 4 pakki, hei. Okei, me saatiin 3. kierroksella 2. pakkiparia ja paras pikki tähän draftiin. Ihan helposti. Omasta mielestä se olisi sopinut noihin hiukset. Ei munkaan mielestä, siis nää ei ole niin pahat. Nää ei ole niin pahat kuin ne pitkät. Ne pitkät vaaleet ei sopinut. Mutta näihin on tottumista kyllä. Kyllä mä sit heti hiffasin, että nyt pitää laittaa. Siili nyt ei ole niin paljon väliä, että mikä väristä hiukset sulla on. Näin poispäin. Alright, sitten täällä olisi norjalainen äijä. Top 6. Se on skautattu 2/4. Top 6 potentiaali pienellä. Lähdetään kokeilemaan. Lähdetään testaamaan. En mä tiedä. Se on kuitenkin nyt niinku draftboardillakin se ykkösvalinta. Niin top 9 pieni. Okei, eli pienellä potentiaali 3. pakkiparia. Ja tykkääkö Oona sun hiuksista? Ei tykkää. Bartosakki. Eikö Bartosakilla ole tyyliin vihreät hiukset tai jotain? Sehän vaihtelee ihan hullun niitä. Mennään taas potentiaalin mukaan. Täällä oli näitä eliittiäjiä. Hei, täällä on veskari ehkä eliitillä. Otetaanko 3. ruotsalainen veskari tähän draftiin? Oisko täyteen aloittaja? Okei, nyt ainakin veskari prospect pooli rupeaa olemaan täynnä. Ei oteta veskareita enää 5. kierros. Meillä on kyllä ihan sikana näitä pikkejä. Harmi kun just tämän vuoden drafti on huono, kun meillä on paljon näitä pikkejä. Okei, 3/4 eliitti pieni. Tää on se backlundi, mitä mä kattelin tuossa pari rundista. Lähdetään kokeilemaan. Hei, eliitti pieni! Kyllä se vaan oli. Jumalauta. Hei, 5. kierroksella meidän draftin potentiaalisin pelaaja. Eliitti pelaaja pienellä potentiaalilla. Hei, loistava. Noi eliitti pienet, noi on jänniä. Niistä voi tulla 85, niistä voi tulla 80, niistä voi tulla jopa 90. Toi pieni musta tuntuu aina siltä, että se vaihtelee niinku ihan sikana, kuinka hyvä siitä pelaajasta tulee. Mutta kuitenkin riskiarvoinen. Täällä on Selänne. Olli Selänne. Top 6 pakki pienellä potentiaalilla. Oh my god. Melko vaaleaksi on aurinkohiukset saanut poltettua. No on saanut, joo. Mitä jenki dissaa hienot hiukset? Niin just näin. Mom spaghetti. He's nervous. But on the surface he looks calm and ready to drop bars. But he keeps on forgetting. Menee muuten koko biisi. Okei, mennäänkö eliittiin taas? Joo, mennään vaan. Siitä niin. Mikä franchisein teen seuraavaksi? Hei, eliitti pieni Karssa. Mulla on 2 eliitti pientä nyt 5. ja 6. rundilla. No niin, hei, rupee syttymään. Tän takia harvoin draftissa oikeesti 6. ja 7. kierroksella tulee ne parhaat pikit. Täällä on joku opas allinkuus pieni. No millä sä tekisit? Tee Seatlella.
Mäkin olisin halunnut tässä Seattle. Seattle jossain vaiheessa. Seattle on ihan kiinnostava. Täällä on kans eliitti pieni. 2/4 kautta Tommi Niskala. Mennään kokeilemaan. 2 edellistä oli. Kato! 3 eliitti pientä oli oikeasti eliitti pieniä. Hei, tästä on muuttu yhtäkkiä hyvä drafti. Milloin mä oon viimeksi niinku naulannut näin hyvin nämä viimeiset pikit? Siis 3 eliitti pieni potentiaali pelaaja. Toi oli siis aivan sairasta. Okei. Siis alkudraftihan oli ihan perseestä, mutta mehän niinku klutsattiin toi loppuun niinku ihan täysin. Tää drafti kanssa opettaa mulle oikeasti, kun mä en treidauduta mun pikkejä verrattuna viime franchiseihin, että kuinka hyvin mä saan noita... Miksi mä täytyy sanoa? Siis kuinka hyvin noilla viimeisilläkin rundeilla hyvällä skauttauksella niin voi oikeasti osua noihin ukkoihin. Mutta nyt ollaan tämmöisessä tilanteessa. Hei, meillä on palkkakattoa 31,2 miljoonaa. Ja meillä on Edvinsson tarvii sopparin. Onko täällä muita, ketkä tarvii sopparin? Luostarinen tarvii diilin. Mutta aika hyvin kärkiäijät on niin kuin lukossa. Ja jos te viime jaksossa missasitte, niin mähän tein ison päätöksen. Mulla oli toinen huippupelaaja. Ivar Stember. Kyllä te tiedätte Stemberin. Meni just Sanjoseen kakkospikillä. Se oli about sama overall kuin Kavanakki, mutta ei ollut tehnyt tulosta. Niin mä tein kovan päätöksen. Mä periaatteessa vaihdoin Stemberin. Me vaihdettiin se Edvinssoniin, eliittipakkiin 27-vuotias, Sandin Pellikkaan, franchise pieni pakki, 90 overall, 25-vuotias, ja sitten Raymondiin. Mä vaihoin Stemberin näihin 3 palaseen, ja se ei ole vielä oikein selvinnyt, että kannattiko se trade tehdä vai ei, mutta niin, tää ainakin teki meidän joukkueesta kilpailukykyisemmän, ja mä oon kyllä valmis menemään tämän joukkueen kanssa alliin. Tiedätkö Philip Forsberg on 35, meillä on Landeskog on 37, meillä on pari kokenut äijää, jolle ei montaa vuotta jäljellä. Meillä rupeaa suuri osa pelaajista olemaan aika primissa, mutta sitten meillä on näitä nuoria pelaajia kanssa, jotka kehittyy koko aika. Meidän 2 parasta pelaajaa on 20-vuotiaita. Niin nyt mennään. Eli Edvinsson pyytää 10 milliä, mutta se pyysi kesken kauden enemmän. Eli me saadaan se nyt itse asiassa halvemmalla. No... se haluaa siirron estävän lausekkeen. Mutta kyllä mä luulen, että me pidetään... Hei, kyllä Edvinsson varmaan pysyy tässä jengissä 4 vuotta. Se olisi periaatteessa loppu... Sitoudutaanko me chatti Edvinssonin loppufranchiseksi? Vai maksetaanko me vähän enemmän ja annetaan no trade clause? Mä jään miettimään toi on mielenkiintoinen. Mutta meillä on siis 31 miljoonaa palkkakattoa. Meillä on kyllä tosi paljon. Joo, maalivahit. Joo, mennään katsomaan maalivahit. Niin meillä on Wallstead ja Rimpinen molemmat. Free agentteja. Ja mä haluun äijät Wallsteadin tilalle jonkun muun. Wallstead on 5 kautta ollut meidän ykkösveskari. Ei ole saanut pelattua meitä playoffeihin. Nyt on aika jollekin muulle. Mä en tiedä, pitäisikö meidän tehdä sign trade sen kanssa. Mutta Rimpinen on halpa. Sen mä tiedän. Joo, Rimpinen pyytää 1 milli 2 vuotta. Niin Rimpinen on loistava. Paljon toi Wallstead pyytää. Sekin on Anna 75% no move. Niin se on kyllä hyvä idea. 8 milliä pyytää Wallsteadin. Mä voisin Wallsteadin kanssa tehdä sign tradein. Eikä me lähdetään tuohon kauteen Wallsteadilla, mutta sitten mä katon myöhemmin, jos mä pystyisin treidaamaan se. 7,8 milliä 7 vuotta. Mennään sillä. Sillä ei ole no movea, niin mä voin sitten siirtää sen, jos on tarvinnut. Mitä sun hiuksilla on tapahtunut? Pitkä tarina. Seuraavassa vlogissa näette. Alright. Noniin. Sitten. Edvinsson. Se oli hyvä idea, hei chatti, apulaisGM. Tätäkin mulla on apulaisGM. Oliko 75% vaihtosuojaus? Eli niin kuin suurimman osan joukko. Että se saa valita se pari. Annetaan 90%. Eli mä voin kuitenkin johonkin vaihtaa sen, jos on tarvetta. Ja annetaan vaikka 10 milliä. Mä en tiedä hyväksyykö se ton, mutta katsotaan. 10 milliä Edvinsson, ihan ok. MP Lewis Hamilton voitti Barcelona Grand Prix. Oli yksi vuoden sykähdyttävimpiä urheiluhetkiä itsellä. Huudettiin Muksun kanssa. Huusin Come on Lewis, niin Muksu rupesi huutaa kanssa. Oi vittu, se on siistiä, kun sulla on Muksu, hei. Se oikeesti matkii sua ihan sikana. Se on ihan törkeä hauska. Pitää ruveta katsoa ensi kauden sit Toronton matse. Tulospiilosta Muksun ja rupee huutaa. Matthew Stone McGrandel, niin kyllä rupee lähteä. No niin, Luostarinen, hyvä 3 äijä. 2,3 milliä 2 vuotta. Kiinnitetään ihmeeseen etu Luostarinen. Ollut alusta asti tässä jengissä. Seura-ikoniksi voi jopa kutsua, niin pidetään se. Lundqvistille RFA, Grundströmin neloskentä ja voidaan me nyt solmia se. Pyytää aika vähän. Tarvitaanko me Grundströmin 1,7 millillä? Aika kova pyynti. Mutta toisaalta neloskentän roolia ja näitä tarvii aina. Se on vain 1 vuoden diili, eikä toi nyt niin paljon ole, niin toi on ihan fine. Venneberi. Stemper haluu soppari. Annetaan vaan RFat suoraan näille.
Sieltä tulee Hakanssoni. Kato, top 4 pakki on jo 79 overa 22-vuotiaana. Mulla tulee vaan lisääkin näitä prospekteja. Mulla on siis ihan käsittämätön määrä näitä prospekteja, kun mä en ole tehnyt niitä diilejä. Vileen voi kävellä, sitä me ei tarvita. Olli Määttä, liian vanha. Otetaanko Määttä, hei, varapakiksi? Sekin pyytää yhden suunnan sopparia, ei onnistu. Helenius ei pyydä mitään, se voi olla siellä AHL:ssä. Ja sitten edelleen playoffeihin, kun mennään. Nyt mä lupaan ensi kaudella playoff-paikan, niin sitten se voi olla hyvä varamies kanssa sinne playoffeihin. Sama. Ei kun niin, Avery Hayes ei ole kyllä Pohjoismaista, niin ei solmita siitä. Vaikka AHL:ssä saakin pelata noin, mutta ei mulla mitään käyttöä. Pirates sinne antaa tulla vaan. Ota Wallstein ilman lauseketta treidä se Wedgwoodiin tai Scottwoodiin. Kuka on Scottwood? Meniköhän nimi väärin vähän? Noniin. Jes, vikat potentiaaliset pelaajat RFS. Ja katsotaan paljon meille jää sitä diiliä. Tai free agencyin palkkakattoa ja et solmiiko Edvinsson ton diilin. On pari isoa juttua nyt. Noniin. Päivällä eteenpäin. Mitä käy? Edvinsson hyväksyy. Luostarinen hylkää. Okei, mutta Edvinsson hyväksyy 10 vuotta, 4 milliä. Ja mulla on pari joukkoa, mihin mä voin treidaa sen, niin se on hyvä. Wallstead hyväksyy. Noniin. Isot hyväksyy. Luostarinen ei. Eli meidän pitää luostariselle vaan solmia. Katsotaan muuten, tarvitaanko me sitä luostarista. Mulla on mun mielestä kyllä aika paljon noita pelaajia niin kuin loppujen lopuksi. Solmintaan nämä pelaajat, jolloin sopparit lopussa. Top 9 pakki. Top 9 hyökkääjä pieni. Mulla on noita paljon. Antaa kävellä vaan. Joo. Ja sitten mulla on näitä eliitti pieni prospekteja nyt monta. Toi oli kyllä lottovoitto. Mut lasketaan meidän hyökkääjät, hei. Chatti ensi kaudeksi. Eli meillä on täällä Kavanakki, Raymond Forsberg, siinä on 3, Lundelbjörk, Laine, 6, Landeskog, Luostarinen, Zetterlundi, 9, sitten on Alsen, Grundström, Wenberg. Joo, kyllä me tarvitaan luostarista. Luostarinen varmaan 3. kenttää itse asiassa jopa. Mä pyydän anna vähän vähemmän, 2,3 milliä, näin. Vanilla Ice alkanut striimaa. Ei jumalauta. Siis Jos sä saat potkut. no on tää kyllä melkoista. Luostarinen hyväksy. Noniin. Meillä on hei 13 milliä free agency. Tää on ainakin hyvä. Katsotaan meidän valmentajatilanne kanssa off-seasonille mentäessä. Meillä on toi Sibanicev, joka me solvittiin viime kaudella. Mä tiedän, että mä tarvisin melkein paremman coachin, mutta kattokaa meidän coachibudjettia. Meillä on toi omistajatila päällä, niin me voidaan ylittää tota. Ei meillä ole vaan rahaa. Ja kun Sibasta on just tullut coachi, mä tiedän, että se voi kehittyä koko aika. Hyvää päivää. Täällä on palattu lomilta sorvia. Just näin, on palattu lomilta. Eki analyysi tästä F1-kaudesta. No, nyt menee kyllä liian pitkäksi. Eki pelaa kanavalle, tulee sitten Formula-kaudesta vähän lisää. Mä just tänään ostin sen 26 editioni, mikä onkaan. Alright. Pari viikkoa, kun jaksat venaa sitä. Noniin. Diili tulee. Päivällä eteenpäin. Olen päättänyt hyväksyä perustarjoukseen. Jes, niitä kykyetsijöitäkin mun pitää katsoa. Niin, okei. Mulla on pari kykyetsijää nyt, mitä ei uusita. Katsotaan ne kykyetsijät kohta. Nekin pitää olla täynnä tässä mun säännöissä, koska pitää olla scoutattu noita pelaajia, mä saan noita pohjoismaalaisia pelaajia draftista. Noniin, free agency. Onks täällä isoja pohjoismaalaisia? Saideri, Demidov läheltä liippaa, mutta ei ihan. Saider olisi perkele ollut, mutta se on saksalainen. Will Smith, Byfield, Thomas, Ehlers. Ehlers voisi tulla vuoden diilillä. Siinäkö se on? IRL just voitti Stanley Cupin Karolainassa. Ai että. Marsenko, Vilardi, Kristalli, Voiman. Joo, kyllä. Mä luulen, että se on nyt semmonen juttu, että pakithan meillä oli. Me otetaan Ehlersi. Lisää kokemusta hyökkäykseen. Me ollaan all in. Siirroistava lausike. Me voidaan tarjoa Ehlersille siirravesta. Me ollaan all in tähän seuraavaan kauteen. Just näin. 12,5 milliä varmasti ehkä hyväksyy. Katsotaan. Se hyväksyy heti. Kamo hei, tää oli loistava. Saatiin Nikolai Ehlers nyt vuodeksi joukkueeseen. Nice. Okei, hei, eiköhän meidän jengi ole siinä. Meillähän oli neloskentän äijät, ei meidän tarvii enempää täällä. Konsta Helenius olisi muuten täällä, mutta se on RFA, eli Buffalo vielä omistaa ne oikeudet, eli me ei ole aika turha sinne lähteä kikkailemaan. Ja meillä on vaan 1,5 milliä enää. Alright, hei, toi oli tosi hyvä. Saatiin toi. Sä olisit voinut säästää paljon. Niin yleensä kun nuo molemmat mittarit on aika täydessä, ne voi hyväksyä heti, mutta sit
Ja mä olin nyt, ehkä oot oikeassa, mä olisin jonkun millin voinut säästää, mutta mä otin nyt varman päälle ton setin. Hei, me voidaan suoraan mennä ensi kauteen tosta. Ei mulla ole budjettia enää. Meillä on käytännössä sama jengi kuin viime kaudella, paitsi Ehles tulee sisään. Nyt me päästään noille Detroitin äijillä pelaa koko kausi. Me tarvitaan 5 kykyjetsijää, niin palkataan nää tästä vielä. Kattokaa! Nyt on parempia kykyjetsijöitä, hei. Kykyjetsiä. On hyvä. Eli onko se niin, että mä voin solmia USAn alueelta kykyjenetsijän ja sitten heittää sen sinne Pohjoismaihin? Mutta onko se silloin yhtä hyvä? Täällä on B- Pohjoismain kykyjetsiä. Mä solmin ainakin tän. Mulla ei ole kyllä paljon tuon budjettia. Ehkä mä otan vaan nämä pohjoismaalaiset täältä. Mä pelaan varman päälle nyt. Eurooppa, Pohjoismaat. Wasted pois. Mä luulen, että mä aloitan Wastedilla ton kauden, mutta no niin, no sekin on, katsotaan. Voidaan katsoa toi trade marketti tosta noin. Katsotaan muuten free agentsit veskareiden osalta vielä. Mä voin vielä kyllä katsoa sen. Mutta mä oon kyllä tyytyväinen mun veskareihin. En Wastediin, mutta mä oon kyllä jossain vaiheessa vaihtamassa sen. Mä luulen, että kyllä Rimpinen voi kyllä kans ottaa vähän sitä ykköstä veskarin tonttia. Kossa Volli, joo ei täällä oo. Ei oo ketään. Mut joo, hei, simuloidaan seuraavaan kauteen ja katsotaan miltä meidän joukkue näyttää paperilla. Tää joukkue ESH. Tää on ihan sairas jengi. Kyllä mä niinku viime kauden lopulla jo paperilla rupesi näyttää tosi hyvältä. Eka kokonainen kausi nyt ilman Stemberiä. Ehlers sisällä. Kyllä nyt on aika. Katsotaan nyt vielä paperilla toi, mut Kovanakki kehittyy. Se meidän Josefsoni kehittyy, se eliittipakki. Vikko Börk kehittyy. Ei mennä asioiden edelleen, mutta kyllä me voidaan kilpailla ihan finaalipaikasta. Aha, on myyty. Aitioita myyty. Kato nyt! Hirveä buumi! Ja kausi olisi alkanut ja 75% kaikista kausikorteista myyty. Ai. Jengi haluaa tulla hallille. Moro Nipa, mitä menee? Mitäs veikkaat Laineen uutta seuraa? Mitä chatti luulee Laineen uudeksi seuraksi? Mä sanoin, että Penssi. Mä luulen, että Penssi. Mä jotenkin näen, että Crosby laittaa lättyä Laineella. Mä jotenkin näen, että se voisi toimia. Ja muutenkin siellä on niin kokenut äijää Penssissä, että ne vois niinku Laineella vähän. En mä tiedä. Laine voisi ottaa hyvää oppia sieltä. No niin, muokataan ketjuja. Kattokaa tätä jengiä. Herra jestas. Jos tää joukkue ei voita, niin mä räjähdän. Iso muna hei, iso muna hei. Tänään sähli treenit ja laitan marjapaidan, tuleeko marjoja ja Ekiota Richard R. Coachiksi. Joo, hei, Patasydän, iso kiitos 6 kuukauden jäsenyydestä, come on! Ja marjahuudilla totta kai tulee marjoja. Come on, Richards R. Coachiksi. Hei, kyllä me luotetaan Sibaan nyt, me ei lähdetä siitä muuttaa. Mutta katsotaan nyt, miten me tehdään nämä ketjut. Eli nyt chatti on vähän tiellä, saanko mä chatin pois? Noniin, eli täällä on... Ai että mikä jengi. Landeskogin 83. Me ollaan kyllä all in. Mutta jos ykkönen on Kovanakki, Forsberg ja Raymondi, eikö niin? Oho, nyt meni väärään. Ja sitten kakkonen on Ehlers, Lundell, Patrick Laine. Sekin on +5. Mutta kyllä Vikki ja Björkki pitää saada kakkoskenttä. Okei, nyt kyllä Pate Laine. Meneekö Pate Laine sitten kakkoseen? Mutta onko mun liikaa samantyyppisiä pelaajia? Tässä pelirakentaja, työmyyrä ja pelirakentaja. Se melkein tarvisi ton Patrick Laineen perkele tohon kakkoseen. Mutta en mä voi Vikko Björkkiä peluttaa. Meidän nouse 22-vuotiaasta top 6 suuri potentiaali pelaaja peluttaa tuolla kolmosessa. Ei vaan voi. Mihin Stemper hävisi? Stemperi mä vaihoin Raymondiin, Edvinsoniin ja Sandin Pellikkaan. Eli Raymondiin ja mun ykköspakkipari. Josefsoni. Ai että, kattokaa nyt tätä joukkuetta, siis herregud. Mä laitan Josefsonin mieluummin tohon ykköspariin. Se on kuitenkin puolustava pakki. Ja Sandin Pellikka on hyökkäävä, niin siinä on hyvä miksi. Siis tää on ihan käsittämätön jengi. Tää on hieno joukkue nyt. Ja meillä on Orem Olsen vielä penkillä. Siis meillä on vittu scratch-pelaajaa täällä. William Hakansson, 22-vuotias. Tää on joku mun draft-pikki. Mun pitää kyllä kysyä siltä, että haluatko se vaihtaa suuntaa. Tai puolta siis. Aika hyvä. Lände. Laitaanko Pate Laine kolmosketju keskelle? Kokeillaan. Laine on voittanut mulla yhä Stanley Cupin Pittsburgh Penguins franchises 3 sentterinä. Testataan sitä. Sitten toi Olseni tulee tähän. Mikä Olsenin rooli on? 4. Noniin, loistava. Aika erinomainen vastike Stemperistä. Joo, kyllä
Se vaati paljon, että me treidattiin se pois. Ei me muuten vaan treidattu sitä pois. Mutta täältä näyttää chattinut joukkue. Hei, kertokaa mulle nyt boksista, kuinka monta peliä tää joukkue voittaa runkosarjassa. Siis ensimmäiset playoffit, onhan ne nyt tultava. Ei herra jestas. Muistatko te United Knightsin? Muistan, joo. Joskus ihan kairasitte meitä. Mitä? Ehkä se on, kun mä olin 12. Olisitte tullut myöhemmin haastaa. Ei se ollut yhtään mihinkään. No niin, Laine YVllä. Terve. Kovanakki, Raymondi, Ehlersi. Kuka puuttuu nyt ykkösYVltä? Katsotaan, mitä jengi sanoo. 55, 51. Kyllä tää 50... Tää näyttää 50 voiton joukkoa. Tää näyttää mulle Stanley Cup-joukkueelta. Tää syvyys ainakin. On tosi hyvä. Patelainen viivassa YVllä. No Patelainenhan on hyvä tuolla, joo. Björkki, Forsberg. Meillä on siis loistavat YVtkin vielä. Ai että. Joo, kyllä me ollaan valmiita nyt mennä kauteen. Eihän tässä tarvii niinku ihmeellisempia. Kauttais kapteenit vielä. B-valkku voi olla Poffien tiellä. Luuleeko sä, että se niin paljon vaikuttaa? Lände on vieläkin kapteeni. Kyllä mä ehkä lähden sillä. Kovanakki A, Lundell A. Joo, Lundell A, Kovanakki A ja Landeskog C. Se kuulostaa mulle hyvältä. Kokenut Lände. Ländellä on ennenkin ollut sitä Stanley Cup-kokemusta. Lundell 3. sentteri, Björk 2. sentteri ja Pate 2. laita. Se voi olla parempi. Mutta mä kokeilen tälleen eka. Ja sitten me lähdetään muuttaa, jos tarvitsee. No niin, mun piti vielä mennä juttelee mun kolmospakkiparille. Jos jompikumpi haluaisi pelaa oikeat pakkia, niin silloin tää joukko olisi vielä parempi. Mä en vielä tee sille Wallstadille mitään. Katsotaan nyt, ei se ole tämmöistä joukkuettakaan ollut kyllä edessä. Eli pelaaminen, toivotaan, ettei vaikuta, jep. Loukit on päällä playoffeissa. Ei ole runkosarjassa mun franchise-modeissa päällä. Eli puhutaan pelipaikastasi. Haluaisiko Carson kokeilla oikeita pakkia? Ei kun Hakansson. Vaikka nuori Hakansson, 22-vuotias, pitäisi tossa, ja jos sä haluat sen NHL-paikan, niin pitäisi olla valmiina mun mielestä sitoutua kyllä vähän eri pelipaikkoihin, mutta ei ole. Mitäs Johanssoni? Pelaaminen kaukalossa ja paikka. Menisikö Johanssoni? Oikea puolustaja. Kumpikaan ei halua. Tämä joukko tekee 82-0. Terve. Joo, ehkä siis oikeassa säännössä mä tekisin niin. Oikeassa säännössä mä tekisin niin, että mä laittaisin Lundellin 3. Mutta huonotuuko se Lundell liikaa? No Paten roolikin on 2. Ehkä oot oikeas. Laitaan Lundell 3 ja toi Björkki 2. Tai toi Björkki tähän keskelle ja Lundell 3 keskelle. Joo, tehdään näin. Testata. Sitten mä saan tos Sniperinkin tohon 2. pariin. Ei jää siitäkään kiinni. Okei, sit katsotaan. Mä haluaisin kyllä 3. pari nyt sen oikean pakin, koska musta tuntuu, että se vaikuttaa ihan sikan tässä pelissä, jos varsinkin pakki pelaa väärää pelipaikkaa tai pelaaja ylipäätään. Että jos täältä löytyisi, katsotaan sitä maalivahtia, jos sattuisi löytyy pohjoismaalainen veska listalta ja sit sitä 3. pakkiparin äijää, Ottavainen. Ottavainen on kyllä, taitaa olla liian huono, mutta osaa pelaa molempia puolia, puolustava pakki. Sekin olisi Detroitissa. Riittäisikö Ville Ottavaisen kanssa? Ei se kyllä varmaan ihan. Vähän, jos Ottavainen olisi ihan täydellinen, jos se olisi 2 overallia parempi. Anna mulle 80 overall Ville Ottavainen, niin mä haen sen saman tien. Samula. Mistäs tää ei on kotosi? Samula. Venäjä. Joo, ei. Ei ole Pohjoismaassa. Chabotti, Sanderson, Batterson, Pinto, Fabro, ei. Tipetti, Aldi, ei löydy. Yes, Sanjose, Böttinger. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Eki voittaako San Jose Sharks 5 vuoden sisällä Stanley Cupin? Korppikotka 09, iso kiitos 5 eurosta. En tiedä riittääkö 5 vuotta, mutta 5-10 vuoden sisällä niin sanoisin, että voittaa. Siis San Joseen on aivan NHL:n paras nuori runko. Siis se on ihan käsittämätön ja toi drafti oli aivan lottovoitto. Ne sai Stenbergin, joka mun mielestä tulee olemaan draftin paras pelaaja 2 ensimmäistä vuotta, ennen kuin McKenna pääsee vähän vauhtiin. Ja sit siis ne sai sen Verhoffinkin vielä. Siis sairasta. Miten se Verhoff putosi sinne 9? Jokiharju 73. Voisiko Jokiharju olla? Silloin moti mennyt, sen takia se on 73. Ei se muuten ole noin huono. Nils Lundqvist voisi olla hyökkäävä pakki. Pitäisikö ottaa Lundqvisti, hei? Hyökkäävä pakki 3. pari. Olisiko siinä? Se voisi muuten olla. Siinä on pohjoismaalainen pelaaja, eikö ole? Washingtonista. Mennään sillä, hei. Nils Lundqvisti. Joo, pelannut AHL:ssä viime kauden, mutta 80 overall. Vaihdetaan tohon noin. Saadaan se pelipaikkakin. Saadaan se pelipaikkakin oikein. Eli Lundqvisti. Mä tsekkaan vielä mun pakit, oliks tuolla AHL:ssä sit ketään. Hei!
William Lundqvisti, puolustava pakki. Mulla on ilman sopparia tää äijä. Herra jestas. No joo, ehdottomasti. Mut sit mun pitäis saada... Mun pitää joku pakki saada pois. Mulla on liikaa pakkeja. Ei saakeli. No ei me sitten lähdetä mitään tradea tekemään. Oh my god. Ennen kuin Mäkkenä haluu pois Torontosta. No niin, loppuu nyt tämmönen sekoilu. Sekoilu loppuu nyt. Johanssonilla on ihan sikana vaihtoarvoa kolmosparin äijä. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt. Olisiko pikkeli? Perkele! Ei ole väliosaako pelata toista puolta pakkina, ne kehittyy parhaiten nuoret, kuhan saavat pelata. Iso kiitos MP 5 eurosta. Joo, no mä en tiedä, onko mä ihan samaa mieltä. Niin, mutta kyllä mä silti, jos mä pystyn laittaa 2 pakkiparia niin kuin tolleen, niin kyllä mä mieluummin silti teen niin. Ja et silleen, että ne pelaa oikeat paikkaa. Kuka tää Brinkki on? Joku hyökkäjä. Top 6. Onko Kanukki tai Jenkki tai... Joo, Bobby Brink ei ole kyllä Pohjoismaata nähnytkään meidän Bobby. Mutta mä voisin ottaa melkein, laittaa tän Johanssonin pois. Ja siellä oli esim. 2 ja 3 Johanssonista, niin mun mielestä se on aika hyvä, hei. Florida tarjoaa 2 ja 3. Ja mehän pelataan lännessä, niin ei niin paljon haittaa heittää Floridaakaan. Joo, heitetään se tänne näin. Sitten toi Cairo voi mennä AHL. Näin, sinne menee Johansson. Jos tää joukkue ei voita, niin mä räjähdän. Jerry Anderson, iso kiitos ykkösketjun liittymisestä. Come on Jerry, let's go. Mitä tapahtui ekan 25 minuutin aikana? No täällähän tapahtui. Draftista 3 eliitti pieni pelaajaa ja... No täältä näyttää joukkue. Ei tästä Ehler saatiin free agencysta muuten samanlainen joukkue kuin viime vuonna. Mutta kyllä mä näytän ton joukkueen vielä ennen kuin päästään pelaamaan. Mun pitää solmia nimittäin diili sille. Nyt sille mun pakille, jolla ei ollut sopimusta. Eli vapaat pelaajat, eikö niin, tänne näin. Saadaan toi NHL-rosteri nyt lopullisesti kuntoon. Lundqvisti, yes. Haluatko se vuoden diili? No niin, aivan lottovoittodiili. William Lundqvisti. Näin. Ja sitten mennään kokoonpanosiirtoihin. Katsotaan, että se Cairo ei missään nimessä pelaa NHL-kokoonpanossa, koska se ei ole tosiaan Euroopasta. Se menee tonne AHL. Siellä se voi heilua. Ja nyt katsotaan kuntoon. Nyt katsotaan kuntoon nuo kentät. Mutta joo, ehkä siitä mä oon vähän huolissaan, että meillä ei ole semmoista ykköstykki hyökkääjää. Tiedätkö semmoista 94-95 franchise-hyökkääjää? Yleensä tuntuu, että kannuun tarvii semmoisen. Mutta Kovanakista pitäisi tulla semmoinen. 21-vuotias huippupotentiaali. On kyllä, siis tää on niin käsittämättömän hyvän näköinen tää joukkue paperillaan. Kyllä ekat playoffit on vaan tultava. Sitten katsotaan kuinka pitkälle riittää sen jälkeen, mutta kyllähän tää Hakansson Lundqvist just näin. Meillä on nuorta 22-vuotiaista kehittyvää äijää pakistossa. Piipari meillä on 22. Meillä on kyllä nuori pakista. Herranjumala. Lundell toimii myös yhdessä ketjussa hyvin ja kehittyy parhaiten. Itse laittasin Lunkka Raymondles. TMP, iso kiitos 7 kuukauden jäsenyydestä. Kamo. Joo, Lundell oli mulla alun perin 2, mutta nyt se aloittaa 3, koska mä halunnut laittaa Börkkiä tai Lainetta 3. Mutta katsotaan, miten tämä kausi lähtee. Meillä on paljon juttuja, mitä me voidaan tehdä ton ketjun kanssa. Sanokaa vielä, jos ette ehtinyt jo laittaa, että kuinka monta peliä tämä joukkoja voittaa runkosarjassa. Mä heitän sen 50, tasan 50. Ehkä tuo coachi, se on ihan totta. Meillä on B-coachi, se ei ole ehkä mikään paras mahdollinen. Katsotaan kauden tavoite, Siba. Tämä joukkue näyttää tarpeeksi hyvältä paperilla kilpailemaan kupista. Noi, me hyväksytään. Me annetaan heti iso palaute, me voitetaan se kannu. Just näin. Ja keskitytään joukkuehengen nostatukseen. Siis Mika Zibanejad toisella kaudella nuori coachi sanoi, että joukkue on tarpeeksi hyvä voittamaan Stanley Cupin. Kuinka monta kertaa mun franchisessa on edes tullut toi? Se loppuottelu tulee aika usein, mutta kannu ei kyllä tuu kohdista. Ei sä voit omistaja miettiä niitä sun budjeteita. Nyt me keskitytään täällä pelaamiseen ja siihen, että Team Pohjoismaat on ensimmäistä kertaa pudotuspeleissä. 56 voittoa, se olisi kyllä ihan sairasta. Vieläkin pikku mysteeri se Wallsteri siellä maalissa. Mutta mennään nyt kauden alkuun. Mä sanoin, että mä heitän Wallsterin veke, mutta täällä se taas on edelleen. Mutta hei, 3-0 aloitetaan kausia. Ja nyt on hyvä, että Rimpinen on hyvä kirittäjä. Rimpinenhän on ihan overallis kiinni jo. Kaksi ekaa peliä alkaa voitolla. Meillä on nämä kaudet alkanut aika huonosti. Josko kerrankin aika aloittaa kausi hyvin. Katsotaan tämän vuoden drafti. Täällä on heti muuten varma ruotsalainen top 6 hyökkääjä. Kukaan kärjessä ei ole odotettu pohjoismaalainen. Eli jos meillä menee nyt aivan vihkoon tämä kausi, mikä ei tule menemään, niin me ei saataisi pohjoismaalaista pelaajadraftista. Mikä tai niinku semmoista ihan kärkiukkoa. Mikä overall Rimpinen on? Se on 84.
Mikä sun tukka on? No tää on vähän tämmönen. Slim Shady. Jes, lisää eteenpäin. 4-2-3 startti. Tuo on erittäin keskinkertainen. Kyllä mä otan parempaa Pohjoismaalta. Ehkä toi on hyvä, että noi suurin osa peleistä, mitä me ollaan hävitty, niin on kuitenkin jatkoajalla. Että ollaan saatu ainakin piste niistä. 6-3 ja 3. Me ollaan tällä hetkellä playoff-paikalla oltiin, mutta just. Ei kuitenkaan nyt voiteta ihan niin paljon pelejä kuin mä ajattelin. Se voi olla, että joku tässä jengissä tökkii. Mennään 20 peliä ehkä. Joo, vielä pari peliä tästä, niin katsotaan. Ellei nyt tule häviöitä lisää. 1 häviö vielä tähän näin putkeen, niin mä lopetan heti. Joo, okei, no niin. 7, 7 ja 4, ja me ollaan 7 meidän konferenssissa. Ei nämä kauden alut on meille ihan katastrofaalisia. Hei, nyt torjuu Wasted hyvin. 933%. Okei, no niin. Lunkka menee 2, Björkki menee 2. Mä teen sen saman, mitä mulla oli alun perin mielessä. Ja Patrick Laine menee 3. ketjuun. Katsotaan muuten ihan tuolta... Katsotaan ihan täältä tilastoista, että miten nämä pelaajat suorittaa. Forsberg, Sandi Pellikka, Raymond, Kavanak. Mä sanoisin, että mun ykkönenkään ei ehkä tee tarpeeksi pisteitä. Onko Raymond, Forsberg, Kovanakki niin kuitenkaan niinku se ihan paras? Mun kakkoskenttäkään Björkki on -4. Joo, tuolla kakkoskentällä ei lähtenyt, se on hyvä muuttaa sitä. Mutta kukaan ei ole ihan hirveästi miinuksella. Patelainen -5. Onko, se saattaa olla, että mun kakkoskenttä on niinku... Joo, se ei ollut hyvä. Ja meillä on 1A, 1B veska-asetelma. Molemmat on pelannut saman verran pelejä. Wallstead voittaa vähän enemmän. Se on se coachi. Ei jumalauta. Onko coachista kiinni? Forsberg. Mä vaihan Forsbergin. Se voi olla, että toi Forsberg... No en mä tiedä, ne oli plussalla vielä. Kokeillaan vaan muuttaa toi kakkoskenttä ja simuloidaan vähän eteenpäin. Katsotaan, miten menee. Laine odotellaan soppariin. Jep. Noniin. Ja Penssi sieltä häviö. Voittoi kyllä siis eihän se... Siis, mä en vaan niinku käsitä, miten tää joukkue voisi olla pääsemättä pudotuspeleihin niinku tolla rungolla. 8, 9 ja 6. Siis käsittämätöntä Dallas. Mutta meillä on joka kausi ollut jostain syystä alkukausi ihan käsittämättömän heikko. Ja sitten me parannetaan aina kauden puolesvälissä ja vähän suletaan lopussa. Se on ollut niinku teema tässä. 10, 10 ja 6. Nyt oli pari ottelua putkea voittoa ja sitten hävitään heti Utahille. Joo, kyllä niinku semmoinen hyvä joukko voittaisi, mä oon sanonut monta kertaa, mutta voittaa keskimäärin aina pari peliä putkea ja sitten häviää. Eikö niin? No niin, nyt tuli pari putkea ja sitten Islanders. Mitä Laine tekee sentterinä? No ei se siellä laidassakaan saanut mitään aikaa. Pate on voittanut mulle Stanley Cupin Pingvinsissä 3 keskellä. Tuleeko hut-kontentti? Ei tämän vuoden aikana enää. Taitaa NR. Voi jumalauta. 13, 5 ja 7. Kova nakki. Ei. Siis Sandi Pellikka pakkina on mun toiseksi paras pistemies. Nyt joku puuttuu tästä rosterista. Me ollaan siis toiseksi viimeisiä meidän siis oikeasti divarissa. Playoff-paikalle, no onneksi meidän divari on aika huono tasoinen, koska playoff-paikalle on, no ei edes ole niin huono tasoinen, mutta playoff-paikalle on 7 pistettä, eli me ei olla niinku ihan täysin pudottu tästä, mutta kyllä näitä pelejä nyt pakko ruveta voittaa. Näitä pelejä on pakko nyt ruveta voittamaan. Mitä me tehdään tälle joukkueelle? Mä haluaisin melkein muuttaa mun ykköskenttää. Kova nakki. Jotenkin ei lähde nyt. Raymondin ykköskentän rooli. Fopalla ei ole ykköskentän rooli. Joo, laitetaan Forsbergin tilalle joku. Kokeillaanko sitä Ehlersiä siinä ykkösessä? Silloin ykköskentän rooli. Laitetaan Ehlers ykköseen. Sitten Foppa, Lundell, Björkki. Joo, testataan tätä näin. Luostarinen. Luostaristakin me voitais melkein. Me voitais laittaa Luostarinen 3 keskelle. Sitten me saatais Pate laitaa. Mut kuka pelaa 4 keskellä sitten? Otto Stenberg. No niinhän se on. Okei, olisiko tää hyvä? Sitten 4 on Zetterlund, Stenberg ja Aram Olsson. Tarvitaan Ramirez coachiksi. Just näin. Veikkaamani 27 voittoa taisi olla liiga. Hei, nyt vähän asennetta jätkät tähän tekemiseen. Me tullaan vielä. Täysuskoiltiin Pohjoismaihin. Tehtyjen maalien keskiarvossa 24. Päästettyjen maalien keskiarvossa 6. Okei, eli meidän puolustus on loistava. Me ei tehdä maaleja. Se on meidän ongelma. Meidän YVkin oli liiga häntää. Eli se pitää nyt muuttaa. Missä meillä on YVllä nyt probleema? Meillä on täällä sniperi Pate Laine. Ei saa mitään aikaa. Me laitetaan meidän toinen sniperi. Laitetaan Forsberg tähän YVlle. Auttaisiko se? Raymond, Kovanakki, Ehlers. Siinä on meidän ykkösyökkäät. Pakkohan niillä on mennä. Landeskog 2 YVllä. Laitetaanko Pate Laine sitten tähän 2 YV:seen? Saadaan molemmille YVlle sniperi. Ja molemmat YVt on kanssa +5.
Coachi pilaa. Niin, mutta kun mä en... Kattokaa. Siis täällä olisi A plus coacheja, mutta mulla on henkilökunnan budjettia 500 000. Siis jokainen coachi pyytää yli mun budjetin. Mulla on toi omistajatila, niin mulla ei ole varaa näihin coacheihin. Tähän Martinekkiin siis näihin voisi olla. 1,4 milliä, vaikka tämmönen äijä. Tohan mä voisin saada muuta. Lähdetäänkö testaamaan? Mikäs meillä oli Siballa soppari? Tai mikäs meillä oli soppari tuolla coachilla? Onko se nyt niin, että otetaan A-coachi tuolta Ine? Joka ikinen äijä nyt. Joo, nyt pitää herätä. Nyt tarvitaan Tamminen tulee nyt heittää vähän aika lisää tänne. Ei tästä niinku otettu yhtään. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Sibalitsev 1,2 milli. Meillä on kyllä, me tarvitaan liikaa palkkaa menee apulaiskoutseille nyt. 2 puolustavaa apulaiskoutsia. Joo, no niin, toinen lähtee. Täällä on 1 vuosi jäljellä tällä ajalla. Niin Richards lähtee. Erota valmentaja. Eikö mä nyt saa tarpeeksi budjettitilaa? Saanko mä tosta milli? Ehkä tää on parempi. 1,5. Joo, mä otan ton veke. Noin. Nythän mulla on tilaa sainaa se. Ja sit mä teen näin, että mä laitan Siban NHL-apulaisvalmentaja. Mä laitan Siban väliaikaiseksi NHL-päävalmentajaksi. Näin. Ja nyt mä otan täältä sitten uuden äijän sisään. Coach nyt on ainoa, mitä mä voin oikeastaan tulla. Eli... heitä sieltä Assarin pois ja tiputat Siban alas ja A-coachin tilalle. Joo, kyllä tää oli nyt tässä visio. No niin, Martinek tai Kovacic. Jompikumpi pitää olla. Kummalla on parempi sopivuus? Se on Martinekillä. No niin, Martinek. Paljon mä pystyn tarjoamaan sulle. Ei mulla on budjettia, Martinekin. Mulla on 1,5 miljoonaa budjettia. No sit se on Kovacic. Yleispelaaja. No niin, mennään sillä. 4 vuoden isolla diilillä aski. 1,5 milliä, no niin. Toi on kyllä mun mielestä ihan fiksu, että sun pitää pysyä ton budjetin sisällä, mutta se on tyhmää, kuinka vähän sitä budjettia niin toisaalta on. Että jos koko coachin budjetti on 5,5 miljoonaa, ja parhaat coachit pyytää 7, niin... Noniin hei, ei mitään, Kovacic tuli. Katsotaan sekapeli uudella coachilla. Saman tien 3-0 voitto. Noniin, heti rakastui meidän uuteen valmentajaan. Mennään katsomaan mikä tilanne, eli valmentajan henkilökunta. Let's go. Joo, mä tiedän, että suosittelette sitä, että YV A+ ja AV A+ apulaiskoutseilla, mutta onhan täällä, kato. YV on kaikilla A+ ja AV on 2 A:ta. Kyllähän täällä nyt on äijää. Eli NHL-päävalmentaja A-, noni. Ja Richards ja Sibalitsev apulaisvalmentaja. Noni. Eli meillä on yleispelaaja, coachi, pääcoachi ja apulaiskoutsi on puolustava ja hyökkäävä. Nyt on niinku kaikki jiirissä. St. Louis. Ja voitto. Kato, uudella coachilla heti 2 voittoa putkeen. Oliko oikeasti coachi? Rangers. Joo, no niin kattokaa nyt. Heti 5 peliin uudella coachilla 4 voittoa. Coachistako se oli kiinni koko aika? Ja me muutettiin vähän kenttiäkin. Sieltä 6. No niin, nyt se lähti. Nyt se lähti sitten. Oliko viime kaudellakin vaan Siba? Sibasta oli kiinni. Me hiivitään lähemmäs pudotuspelipaikkaa. Me ei ollut siinä vielä, mutta me ollaan jo 2 pisteen päässä. Noi. Nyt on ollut aivan jäätävä tammikuu. Kattokaa, nyt ei ole montaa peliä hävitty. Mennään varausluokkaa. Joo, täällä on paras pelaaja draftissa Pohjoismaista olisi menossa 7. Joo, ruotsalainen pelaaja 7, top 6. Ei ole kyllä muita, ei ole kyllä pohjoismaalaisia ketään. Kato, Pirkka Datsukki, Ilja Datsuk. On kyllä niin venäläinen nimi kuin ollaan ja voi. Ilja Datsukki. Alright, joo, nyt mua rupeaa ärsyttää kuinka kauan nähdä mun hiuksia, niin mä laitan hatun päähän. Ja hei, onko joukkueen brändi voittamaton? Come on. Noniin, 21, 20 ja 8. Nyt tuli taas pari häviöä putkeen. Ei tää playoff-paikka kyllä helpolla tuu, siis ei herran jumala. Me ollaan 9 pistettä hävitty ja siis 9 peliä hävitty kanssa jatkoajalla. Me ollaan jatkoajalla voitettu aika huonolla prosentilla. Dallas, tossa on trade deadline kanssa tulossa. Voiko olla, että 6. kausikin päättyy pettymykseen? Oh my lord. 26-3. Tää menee tiukille. Vaalea tukka kelpaa sulle. Jotkut tykkää, mä tiedän. Slim Shady. Pidänkö jatkossa? Ehkä mä totun näihin. Ehkä mä saan kotona liikaa rapaa niistä. Ei voi itekään tykätä. Sieltä pari voittoa ennen deadline, hyvä. 29, 25 ja 10. Noniin, katsotaan vähän tilannetta, missä mennään. Tää tehtyjen maalien keskiarvossa me ollaan 2. Päästöjen maalien keskiarvossa 6.
ylivoima 21. liigassa ja alivoimalla 3. Siis aivan käsittämätöntä. Me ollaan niinku liigan parhaita puolustavia joukkueita, mutta me ei vaan jotenkin saada tätä kiekkoa pussiin. Eli puolustus- ja maalivahtipeli on kaikki hyvin. Me ollaan playoff-paikasta, ollaan kaukana. Meidän divari on kova tasoinen, ei perkele. 68 pistettä. Me ollaan, toi on varma playoff-paikka tai Edmonton. Siis me ollaan 8 pistettä siitä. 35 voittoa vaatii varmaan playoff-paikkaa. Mutta se todennäköisesti meinaa sitä, että villikorttisia me voidaan olla aika lähellä. No ei edes olla. Mikä tää länsi on? Täällä vaatii 76 pistettä playoffeihin. Mikäs idässä on? Kato, me oltais idässä playoffeissa. Älä jaksa. Joo, nyt on kyllä. Nyt on raffi. Tossa nyt oli pari voittoa putkeen ennen deadlinea, mutta hei Edmonton, tää on ihan käsittämättömän iso peli. Aivan käsittämättömän iso peli. Ollaan just Edmontonin takana nimittäin. Pulju back in the NHL. Jep, mutta mihin Pulju menee? Se tulee olemaan mielenkiintoinen. Kyllä Puljulle varmaan pari ottajaa. Nemetsi. Joakim Kemmel, hei, olisi saatavilla 26-vuotias voimahyökkääjä. Ei mitään diiliä käytännössä. 1 vuosi jäljellä 5 millin sopparia. Onko siinä se, jolla me parannetaan meidän hyökkäystä? Kemelille. Ei hemmetti. Sehän se voisi olla. Hyökkääjihän me tarvitaan. Mitä mieltä chatti? Joakim Kemel. Noniin, lähdetään testaamaan. Mikä on Kemelin vaihtoarvo? Top 6 suuri on rooli tai toi potentiaali. Se on nyt aika lailla siinä 89. Oikea laita. Ketäs meillä? Meillä pelaa Raymondi Björkki. Meillä on just siellä oikeassa laidassa ihan sikana ukkoa. Me tarvittais vasen laita. Osaaks Raymond pelaa muuta kuin sitä oikeat laitaa, kun se on siellä oikeassa laidassa? Osaa pelaa muuten vasentakin. Niin me voidaan Raymond siirtää vasemmalle sitten. Jos me joku hyökkää vaihdetaan tohon. Anton Lundell, hemmetin isolla vaihtoarvolla. Miten Lundell on kovanakin jälkeen mun iso hyökkääjä? Niinku vaihtoarvolta. Forsberg. Mä haluaisin treidaa Forsberg, mutta sillä ei ole lauseketta. Laine vaihdossa. Onko Laine vaihdossa? Niin, no totta. Ehkä mä en sano Fopa. Niin, onko Laine? Onko Pate? Pate on ollut semmonen riippakivi aina näissä franchiseissa, että ne ei halua. Kattokaa nyt Pate. Ei tää mitään aikaa. 28 pistettä. Patesi. Heitä Pate, katsotaan. Me ollaan kaukana vielä vaihtoarvossa. Mutta onneksi hei chatti, meillä on näitä prospekteja ihan sikana. Piiparista mä en oo antamassa. Pirjetä. No siis tämä voisi antaa. Lasse Pirjetä, top 6, kakkoskentän potentiaali hyökkääjä, 20-vuotias. Jo nyt 7-7. Pari kautta, niin se tulisi olla kakkosen roolissa, mutta meillä on ihan sikana näitä hyökkääjiä. Niin me voitaisiin tarjoa Pirjetä tohon. Ja nyt me ollaan vaihtoarvossa aika tasoissa. Sitten meillä on muutama draft-pikki nyt muualta kuin meiltä. Esimerkiksi tämä Floridan 2, mikä me just hommattiin siinä, kun me otettiin se Josefson pois. Tai Johanssoni. Niin sitten me laitetaan toi Floridan 2 tähän. Ja nyt tää voisi mennä läpi. Sitten mä heitän Kemeliin. Sinne joku sopparipelaaja pitää saada takaisin. Otetaan vaan joku, mistä ne haluu luopua. Onks täällä? Etteikö täällä ollut kenestäkään luopua? Kato, kuka? Siellä on Kusmenko. 83. Okei, no nyt rupeaa trade-arvo nousee sen verran, että laitetaan vaan joku, mistä ne ei halua luopua. Joku ihan mini-vaihtoarvo. Täällä vaikka Lasare. Joo. Siitä niin. Nashville omistaisi edelleen yli 45 kenttäpelaajaa. Mitä ihmettä? Ai niin, täällä ei ole sopparia tällä äijällä. Niin se pitää olla joku soppari. Stiga. No Stiga voi tulla. Kemel ja Stiga, Pirjetä, Laine ja 2. Vaihtoarvo suht tasan. Ehkä mun pitää vähän antaa vielä, mutta Laineesta ja Pirjetästä ja 2. Kyllä tää on aika paljon annettu Kemelistä, mutta Kemel kyllä parantaa meidän hyökkäystä ihan saman tien. Meneekö läpi? Hylätty. Alright, ei se mitään. Katsotaan. Mulla on vielä se toinenkin Floridan pikki, eikö niin? Ja mulla oli joku Kälkärinkin pikki siellä. Eli, joo, ei, nyt mennään vuosi kerrallaan. Ykköstä meillä tietenkin on. Meillä on sitten tältä vuodelta myös Floridan 3 ja Kälkärin 4. Musta tuntuu, että mun pitää antaa toi 3, niillä on aika sama vaihtoarvo. Menisikö läpi? Hylätty. Mä annan tähän päälle vielä ton 4. Tää on periaatteessa se maksimi, mitä mä pystyn vaihtamaan. Kemel Patrick Laineeseen ja Pirjetaan. Joka on kyllä potentiaalinen äijä 2, 3, 4. Paljon annettu, mutta tommosesta kärkiäjästä pitääkin antaa. Meneekö läpi? Hylätty. Ai. Ne ei halua Patrick Lainetta. Mä kyllä ymmärrän täysin.
Ymmärrän täysin, että ne ei halua patea. Mä katson, onko täällä ketään muuta, ketä mä voisin vaihtaa. Hyväksyisikö, jos mä otan Forsbergin tähän? Philip Forsberg. Aloitetaan keskustelu. Mä tarvin kyllä vasempia laitoja. Ehkä mä menen. Fopal kuitenkin loppuu sopparikin tähän näin. Hakanssa. Mulla on lisää näitä nuoria. Okei, mä otan 4 pois. Mä yritän vähän laittaa. Mikä Eurooppa-lius? Mitä siellä chatti puhuu? Jermoranta. Top 6 hyökkääjä. Ilman sopimusta. Hyökkääjä mulla on ihan sikana. Tääkin on tää on sama kuin Pirjeta. Ne saa 2 kakkoskentä sentteri-prospektia nyt Kemelistä. Ja 2. ja 3. päälle. Pakkohan tän on mennä läpi. Ei mee. Kyllä nyt rupeaa olemaan semmoinen tilanne, että me ei vaan Kemelillä saada. Moro Eki, miten menee? Tuleeko uudessa unelmauksessa uusien kamojen esittely? Tulee. Ja eilen oli ekat jäät. Ja mä olin aivan liekässä. Sai vaan uudet kamat, niin we are going to the NHL, baby. Easy peasy. Pidätä Lainetta. 2 vuotta 7 milliä. Okei, mä voin kokeilla. Pidätetään, mä kyllä uskon. Voidaan pidättää 2 milliä Lainetta. Silloin toi järkyttävä 7 millin lappu, niin voidaan pidättää 2 milliä Lainetta. Joo, ei ne tykkää. Jos mä pidätän 50% Laineesta. Tää on oikeasti maksimi, mitä mä voin tarjota. 2 top 6 prospektihyökkääjää, joo. Patrick Laine. Ei vaan. Ehkä mun pitää mennä nykyisillä. Mä en Lundeliin siitä vaiha, mä en Vikko Björkkiin sitä vaiha, Piiparinen. Meillä on kyllä hyvät pakit. Periaatteessa mä voisin vaihtaa Piiparisen, mutta sit meidän puolustus menisi uusiksi. Puolustus, joka on ihan huikea, niin en mä kyllä siihenkään lähtisi. Me saatais kyllä voimahyökkääjä sitten tilalle. Ai että, Kokkonen. Lenni Kokkonen, vasen pakki. Mä kokeilen vielä yhtä juttua. Mä heitän Kokkosen tähän, ja sit mä heitän Laineen tilalle. Nyt meillä tulee kyllä hyökkää ihan sikana. Mä heitän Laineen tilalle tän Piiparisen. Se on top 4 pakki suurella potentiaalilla. No ei, se pystyy pelaamaan molempia pakki. En todella. No niin, Kemel on nähty. En mä pysty. Ei pysty. Mä en oo vaihtamassa tota. Mä melkein mieluummin pidän nimittäin ton Piiparisen joukkueessa, kun otan ton Kemelin. Kyllä me mennään nyt sillä, mitä meillä on. Mä katon vielä noin veskarit. Onko täällä pohjoismaalaisia veskareita? Beckmani, aloittava veskari. Sä et oo kyllä pohjoismaista, en usko. Kotsekov, Karlo. Kyllä me mennään tää kausi nyt sillä, mitä ne on. Ei vaan niinku. Kysy, mitä ne haluu. No sen olisi kyllä. Pystyykö mä vielä tehdä tradeja muuta, kun mä lähdin tosta viimeistä vaihtopäivästä? En pysty. Se olisi muuten pitänyt tehdä. Kyllä sieltä varmaan joku trade olisi pyytänyt. No joo, ei mitään. Mä luulen, että mulla olisi kyllä pitänyt antaa pelaajia, mistä mä en olisi tykännyt. Ehkä se Lundell Kemeliinkin olisi voinut olla, koska meillä on niitä senttereitä. No nyt on turha enää inistä, kun paskat on jo housussa. Mutta nyt on tärkeä peli. Edmonton on viimeisellä playoff-paikalla. Me ollaan 7 vai 8 pistet perässä. Tää peli on pakko voittaa. Kamo, ensimmäinen erä. 3-1, loistavaa. Raymond Kovanak ja Patrick Laine. Kiittää luottamuksesta, kun ei vaihdettu. Toinen erä. 3-3. Meidän hullu pakisto ei pidä mukaan tätä pakettia kasassa. 3. erä, please. 4-4. Mennäänkö rankkareille? Noin. Ja hävittiin 3-3. Miten me ollaan hävitty näin monta pistettä 3-3? Se oli 11 häviö jatkoilla tai rankkareilla. Ei Jesus. Noniin, kausi loppuu, noin 20 peliä. Kiva katsoa liveä, kun mennessä Tornio. Mitä Torniossa? Onks Piiparin NHL-rosterissa? Joo, se on kakkosparissa. 85, totta kai. Joo, lipuhinnat on ihan hyvät. Ei vitsi, en mä voi lisää pyytää lippujen hinnasta, jos me ei voiteta näitä matseja. Ai, että toi Oilers-häviö oli kyllä iso. Tosta olisi pitänyt saada täydet pisteet. Se piti vähän meidän toiveita messissä, kun me saatiin se 1 piste siitä. Me viime kaudella ihan parilla pisteellä pudottiin. Se voi olla tällä kaudella sama. Mutta nyt on taas 3 voittoa putkeen. Kyllä tää jengi vaan perkele taistelee. 10 peliä ja lisää voittoja. Katsotaan kohta tilanne. Colorado, Montreal. Nyt voittoputki pysyy. Colorado. Tulee voittoja Montreal. Rankkari häviö, mutta 1 piste. Katsotaan kohta mikä tilanne. Mennään tästä Boston ja San Joseen vielä. Boston ja San Jose. Ota voitto sieltä. Tää on siinä ja siinä. Rimpinen aloittamassa. Noniin, mennään katsoa tilanne. Pohjoismaat.
Missä me ollaan? Oilers on me ollaan 2 pistettä Oilersista. Ne on ne 2 pistettä, mikä me menetettiin siinä Oilers-matsissa. Ei jumalauta. Katsotaan nyt toi villikarttipaikka. Täällä on Edmonton. Okei. Edmonton 88 pistettä. Tää on ihan, siis kattokaa tätä länttä. Tää on aivan käsittämätön. Miten toi, kato itä. Siis me oltais idässä aivan heittämällä pudotuspeleissä. Ei nyt ihan heittämällä, mutta oltais kuitenkin 6 sijaan. 77. Mitä? Onko tässä 6 peliä jäljellä? Ja tarvitaan pisteitä. Onko meillä Edmontonia tai Coloradoa vastaan matseja? Katsotaan nämä pelaajapisteet kohta. Ehlers, toi on vähän parantanut toi 1, kun mä oon laittanut Ehlersin siihen. Nyt ne on aika paljon plussalla, mutta Kovanakki ei ole kehittynyt. Toi on vähän surullista. Lundell, Sandin pellikka. Noniin, ei mitään. Katsotaan mitä matseja täällä oli jäljellä. Onks meillä Edmontonia vastassa? Ei oo ketään isoja. Meillä on 5 peliä kautta jäljellä. Nyt mennään hitaasti. 2 pistettä ollaan playoff-paikasta. Me tarvitaan 4 voittoa 5. Ei yhtään vähempää. 3 ei riitä. Tää on niin kova tasonen. Noniin. Tampa Bay Lightning. Nyt tarvitaan musiikkia. Nyt tarvitaan fiilistä. Ja nyt me otetaan tää tänään. Me halutaan tää tänään. Ensimmäinen erä. 0-1. Toinen erä. 1-1. Come on boys. Taistellaan minuutti kerralla. Tarvitaan pisteet. Ja Lukas Raymondi. Älä jumalauta. Edmontonikin vastaan johettiin tästä näin, jos sulettiin. YV, please. YV on ollut heikko koko kauden, mut Patrick Laine. Ja Vikka Björk. Nyt tuli 2 YV-maali, iso hetke. Noniin. 4-5 pitää voittaa chatti. 4-5. Ja nyt näyttää siltä, että me otetaan 1. Noin. Nyt älä mietikään sulamista nyt vasten hyvä. Ja Kovanakki. Hei. Nyt maltti. Herra jestas, kun ei tuu helpolla. Mutta ei, saatiin tulos. Okei. 4 peliä kautta jäljellä. 3 voittoa tarvitaan pudotuspeleihin. Seattle Kraken. Silloin Stuart Skinner vastustajalla maalissa. Ei vaan voida hävitä. Ensimmäinen erä. 0-0. Toinen erä. 4-0. Come on boys. Edvinsson, Laine, Raymond ja Kovanakki. 3. erä. Ja 5-0. Nyt oli vakuuttava. Kyllä tää joukkue haluaa ensimmäistä kertaa tässä franchisessa pudotuspelipaikan. Ja onhan se tultava. Yleisö himoitsee sitä pudotuspelipaikkaa. 3 peliä jäljellä. Mä sanoin, että me voitetaan näistä 2, niin me ollaan playoffeissa. Buffalo, joka on 51 voittoa. Herra jestas. Viimeiseen 10 peliin 1 häviö. Kattokaa Buffalon tilastoja. Tehdyissä 1, päästetyissä 2, YV 3. Jees. Ei mitään, sit pitää taistella. Nyt katsotaan. Me ollaan noustu Edmontonin. Me ollaan villikorttipaikalla. Nyt on sairas tilanne. Chatti, riittääkö playoffeihin? Riittääkö playoffeihin? Ollaanko playoffeissa? Nyt heitään kysymys teille. Joo vai ei? Jes, siellä on kysely. Mites toi koko läntinen? Tää on meistä kiinni nyt. Mä sanon, että siis 3 voitolla ollaan varmasti, mutta mä luulen, että me voidaan olla 2. Come on nyt, come on. Mutta se on ihan varma, 1 voitolla ei olla. Meillä on liigan kuumin joukkoja, Buffalo Sabres vastassa. Viimeiseen 10 peliin 9 voittoa. Come on, kaikkenne nyt antakaa sinne. Teidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Ensimmäinen erä. 0-1-1. Come on, Pate Laine on tehnyt käsittämättömän isoja maaleja. Toinen erä. 2-1. Come on, Sandin pellikkä nyt. Viimeinen erä, minuutti kerralla. Voitetaanko Buffalo? Näytetään, että voidaan voittaa ihan kenet vaan. 14 minuuttia. Ai, että nyt lähtee Lippiskin pois. Huhhuh. No niin, kestäkää loppu, kestäkää, taistelkaa, raattakaa. 30 vetoa, me ollaan oltu aivan ylivoimaisia tässä matsissa. Ja Buffalo, nyt näyttää hyvältä. Tää oli käsittämättömän tärkeä voitto. Näin. Ja Buffalosta joukkue, siis franchisen kuumimmasta joukkueesta voitto tällä kaudella. Näin. Ja sitten mennään Floridaa vastaan. Voitolla me ollaan käytännössä pudotuspeleissä. Siellä on Josep Vol vastustajalla maalissa, ei ne vaan voi riittää. Viimeiseen 10 peliin meillä on 8 voittoa ja se me ollaan tarvittu tähän playoff-paikkaan.
Jesus back again. Pohjoismaat is back in the playoffs. Noniin, voitolla playoffeihin, mä voin luvata se. Ensimmäinen erä. 3-1, come on! Jengi janoaa niitä pudotuspelejä. Toinen erä. Älkää nyt sulako tätä! Come on nyt. Viimeinen erä. Ei jumalauta! 3-1! Ja Luostarinen. Hei, nyt oikeesti Rimpinen 1 kiinni. Miksi meillä on Rimpinen? Ai, se on vaihdettu kesken peli. Ei. Florida Yvel, hyvä 5-5. Pistekin on tärkeä. 1 piste on tärkeä. Ota nyt se 1 piste sieltä. 2 minuuttia. Minuutti. Jatkoaika. Kyllä meidän pakko mennä kattoo heitä tätä jatkoaikaa. Se voi olla, että voitella playoffeihin ja häviöllä ulos. Milloin reaktiovideo NHL varastilaisuudesta? Ei oo mitään reaktiovideo. Mä olin silloin ulkomailla. Mä vaan nauroin Bieberille. Se olisi ollut kyllä varmaan ihan hyvä reaktio. Pohjoismaat pudotuspeleihin. Nyt näyttää kyllä hyvältä. Nyt näyttää erittäin hyvältä. Lundell vastaa Barkov. Vanhat kaverukset aloituksessa. Voittanut Stanley Cupin kimpas. Jalan Lundell. Mitä keksii? Aloittaako Lundell meidän 3 vastaan 3? Onko meillä väärät miehet tullut 3 vastaan 3? Tatsukki. Edellä vaan ei päästä Tatsukkiin maaliin, että hyvä Lundell. Barkov. Loistava torjuta. Lucas Raymond. Nyt menisi Lundell aika hyvän näköisesti. Mutta Ekblad saa kiekon pois. Raymond. Omille vaan pelaa. Älä menetä siihen Tatsukille. Mutta aivan sairas, että Florida sai ton toisen Tatsukin. Siis mikä se Floridan... Voiko Jetti kukaan voittaa Floridaa ensi kaudella? Ei siinä Floridan joukkoissa ole mitään järkeä. Siis ei niinku mitään järkeä. Ekbladi. Keskelle. Hieno Sandi Pellikka. Mennäänkö? Mitä keksii? Sandi Pellikka. Nyt on Sandi Pellikka. 2-1. Pellikka ei tee. Molli torjuu. Ja Barkov toiseen suuntaan. Alexander Barkov. Laidasta. Ei millään käsillä. Ei Barkovilla mitään handuja. No niin. Tarvitaan kakkosparikoa. Lundell. Ja Lundell menettää. Hyvä taistelu Lundell. Varakapun lailla. Halutaan ne playoffit. Riistetään, raastetaan. Kyllä jos me pudotaan playoffeista, niin se coachin vaihto liian myöhään, se on yksi, mutta se, että kuinka monta pistettä me ollaan hävitty 3 vastaan 3 ja rankkareilla, niin on kyllä ihan käsittämätöntä. Ehlers, meidän iso hankinta off-seasonilla. Ehlers. Olisiko Takis jopa ollut auki? Verhaeghe. Oikealta sisään. Nyt on Edvinsson hyvin linjalla. Ei tuu siitä, just näin. Ja Ehlers läpi. Rahoille vastinetta, Ehlers. Rahoille vastinetta. Ei tee. Hyvä haku, rystykänne, mutta ei uppo. Riippuu ketä sen maalle tulee Floridaan. Onko sillä edes väliä? Voinko mäkin mennä Floridalle maaliin ja kannu nousisi? Ei, mutta siis sillä niinku, että siis niitten 3 kenttää on niinku olympiavoittajajengi niinku arvosi. Ja herran jumala niinku paikka. Noniin, kakkosketju. Noniin, sinne tuli just se Akira. No mut se ei oo mun mielestä, se ei riitä NHL ykkösveskaksi. Vaikka mä sanoin tuon äsken, niin kyllä silti siis veskari on silti tärkein pelipaikka, mitä sun löytyy. Mua kyllä kiinnostaa, mihin se Bobikin menee. En mä usko, että Akira Smithillä sä voitit Stanley Cupia. Unohtakaa, mitä sanoin äsken. Mut hei, rankkari, come on nyt. Kuka meillä vetää? Näitä mä nyt tehnytkään. Alexander Barkov on vaarallinen ensimmäinen vetäjä, mut ei mihinkään. Wallstedt ottaa. Bobby Edmontoni, se olisi kyllä villi. Mut ei Edmontonilla ole palkkakatto. Raymond. Ellei ne saa Durseen pois. Raymondi ei laita. Samokevich. Tarvitaan Wallstedt isoja torjuntoja nyt. Loistavaa Wallstedt. Mä oon puhunut, että se Wallstedt pois, mutta nyt on isoja. Joukkue pelaa pudotuspelipaikasta ja tarvitaan joka torjuntaa. Philip Forsberg, ollut vähän hiljainen kausi Fopalla, mutta nyt olisi paikka kokeneen äijän ratkaistaa. Ja Josep Vola. Olisiko Helleback Floridaa? Ei Florida. Miten ei niillä ole ketään, mihin ne antaisi? Forsling. Älä mene! Ja Wallstedt! Millä pelastuksella näittäkö? Kun on käärmeen kieli sieltä takaa. Käsittämättömän iso torjunta. Millä herran jumala mitä taikavoimia. Onko tommonen perseimu? Ja Ehlers. Mitä keksii Ehlers? Ja suoraan logoa. Ei jumalauta. Bobby Toronto. Sen mä voisin ottaa kyllä. Olis kyllä sairas, terve. Mutta mä kyllä tykkään Toronton veskasta. Ja ei me palkkakattoa tällä hetkellä niihin. Wallstedt. Hei,
Kamo, maalilla playoffeihin. Maalilla playoffeihin. Joukkueen kapteeni Gabriel Landeskog. Mitä keksii Lände? Lände! Ei jumalauta Lände! Meillä on siellä Kovanokkia ja Laidetta ja vaikka ketään ja sitten meidän kapteeni tulee ja ei tee. Seth Jones, hyvä Vaasteen. Auttakaa nyt tota Vaasteenia. Sandin Pellikka, oli joukkueen parhaita pelaajia koko kauden. Tuli siinä Stenberg-vaihdossa sisään. Mitä keksii? Sandin Pellikka! Terve mikä maalia, se on siinä. Nyt mä voin luvata. Me mennään playoffeihin. Ohan toi nyt oltava. Näin. Kamo, onhan tätä odotettu 6 kautta. Katsotaan nyt vielä lopullinen tila. Se voi olla, että me tarvitaan vielä vikasta pelistä joku piste, jos Edmonton on kanssa voittanut niiden matseja. Mut katsotaan. Mennään tuohon Vegas-matsiin. Pellikalle A-rintaan. No melkein ton maalin jälkeen pitää. Ja onko Landeskog liian vanha kapteeni? Mut me mennään kokemuksella nyt siinä sentteriosastolla. Noniin, ollaanko varmasti playoffeissa? Tarvitaanko me pisteitä vielä tässä? Me ollaan villikortti paikalla, mut ei oo Xää. Mut kuka voi tulla ohi enää? Edmonton ei voi tulla ohi. Niillä on saman verran pisteitä, pelejä. Voidaanko me pudota enää? Hei, mikä on tasapisteessä? Chatti, mikä on tasapisteessä tiebreakki? Meillä on vähiten voittoja näistä kaikista. Mikä on tasapisteessä tiebreakki? Mutta me ollaan tällä hetkellä 94, eikä me voida tästä pudota. Edmonton tulee häviöllä. Jos tiebreakki on voitot, niin me voidaan putoa vielä. Mutta 1 piste riittää. Normivoitot. Ei jumalauta. Tarvitaanko me oikeasti piste tästä vikasta pelistä? Älä jaksaa. Kuka on vastassa? Vegas 45 voittoa, mutta vikaa 10 vaan 3 voittoa. Voitot ratkaisee. Noniin. Ei mitään sit. Ei mitään. Me tarvitaan piste tästä näin. Ilmeisesti nyt. Sä tarvit pisteen vikasta. Joka ikinen äijä nyt! Kamo, antakaa kaikkemme. Kummallakin joukkueella on reilusti taitoa joka ketjussa. Voiton vie joukkue, jolla riittää enemmän virtaa. Noniin. Kamo, playoffeista. Nyt Vegasilla ei ole mitään pelattavaa. Ne on jo playoffeissa. Tarvitaan se eka maali. Oikeesti. Tarvitaan se eka maali. Vegas YV:llä. Älä jaksaa! 8 minuuttia eka erää. 15 nyt peliä nyt YV ei. Pelitasoi, please. 1 piste. Jatkoaika riittää, boys. Jatkoaika riittää. Tehdään 1 maali ja pelataan aikaa. Vegas. Toista maalia ei saa antaa Vegasille. Oi vittu. Pudotaanko me nyt oikeesti playoffeista? Come on, Ehlers. Taistellaan vielä. Ollaan maalin päässä. Nyt tarvitaan sankareita. Pohjoismailla on vielä 0 pelaajaa hallin katossa. Mut mä lupaan, että se kuka tekee seuraavan maalin meille, jos se on tasoitusmaali. Niin pääsette hallin kattoon. Siis annetaan nyt ihan kaikki tähän näin. Is it time? Is it time? 6 kaudella playoffeihin. It is. It is time. Minuutti kerrallaan. Kuka nousee esiin? YV! 4 vastaan 3! Miten alivoimalla voi tehdä? Ja Vegas. Ei jumalauta. Noin. Oliko se siinä sitten? Oliko se siinä? Onko se tiebreak nyt ne voitot? Voi perkele. Onko se tiebreak ne voitot? Ei me missään playoffeissa olla. Älä viitti. 94 pisteellä me ei päästä playoffeihin. Se oli se 1 jatkoaika häviö Edmontonille. No nyt on kyllä jossiteltavaa, ei herran jumala. No vielä on 50 minuuttia jäljellä liveä, saadaan toiselle kaudelle, 7 kaudelle rakennettua.
Oi, aivan käsittämätöntä, aivan käsittämätöntä. Kato, monesko me oltais oltu idässä? Siis me oltais oltu 6 tossa Washingtonin kanssa. No, nyt jäi kyllä Jossilta vai herranjumala. No ei toi nyt farssikausi ollut, mut kyllä me nyt playoffeihin olisi pitänyt päästä. Mutta kuinka monta kertaa sä missaat 94 pisteellä playoffit? Toi on kyllä aika harvinaista herkkua. Me voitettiin vielä 4 niistä vikasta 5, mitä mä sanoin, mutta se ei riittänyt. Katsotaan muuten kauden tilastot, meillä jää nää ohi. Ehlers oli meidän joukkueen paras pistemies. Nyt Kovanakki oikeasti peliä. Miten sä et kehity tosta 91? Raymond Lundell, Sandeep Pellikka, Forsberg. Forsberg on -10, silloin soppari ohi, ei mitään käyttöä. Patrick Laine 45 pistettä, 17 maalia. Se oli kyllä loppukaudesta hyvä. Mitäs veskarit? Wallstedi. No veskarit oli ihan ok, mutta edelleen ei pelannut meitä playoffeihin. Onko voittavat maalivahit sittenkään? Ei välttämättä oo. Mennään kattoo toi koko pistepörssi. Ja mua kiinnostaa myös katsoa toi Ivar Stenberg siellä Detroitissa. Kun me kuitenkin aika paljon vaihdettiin. Se oli iso vaihto meiltä, että miten se on pelannut. Matthews, Draisaitl, McDavid. Miettikää, sulla on top 3 2 pelaajaa pistepörssissä. Ja sä et pääse playoffeihin. Toi on kyllä villi. Voi vitsi mikä antiklimaksi, kun me ei päästy poffeihin. Ivar Stenberg, 75 pistettä. Hitto mikä syöttelee, 15 plus 60. No niin, no se tekee sitä 75 pistettä. Mutta kyllä mä silti se Raymond Edvinson Sandeep Pellikka, kun saatiin takaisin. Niin kyllä se mun mielestä oli vörtti. Vaikka se tuolla painaa. Kun Eki on GM, niin ei vaan tuu kuppia. Älkää nyt hei! Edmontonilla tuli 2 kaudessa kuppi. Jengi unohtaa ne menestykset. Kyllä se tulee vielä. Okei, mitäs pohjoismaalaisia täällä on? Siis eihän täällä ole ketään. No on täällä, me saadaan top 6 hyökkääjä. Se on ihan ok. Meillä on kyllä näitä prospektejakin ihan käsittämätön määrä. Pitääkö ensi kaudella vähän vaihtaa noita prospekteja pois? Ja ehkä me tarvitaan se kärkihyökkääjä. Onko... Carolina Hurricanes oli vähemmän pisteitä kuin meillä runkosarjassa. Ne meni sieltä idän viimeisiltä paikoilta playoffeihin ja ne voittaa Stanley Cupin. Siis tää on niin tätä oikeesti. Joka kerta sama laulu. Oi että, Carolina Hurricanes Stanley Cup voittaja, Philadelphia Flyers President's Trophy. Artros Draisaitl, Harte Draisaitl, James Norris, Quinn Hughes, Kaprizov. Ei täällä mikään Leafs-joukko, ja me päästäis playoffeihin. Conn Smythe. Ai Cale Makar on eksynyt Carolinaan. Conn Smythelle. Nabokov. Onko Ilja Nabokov jopa? Ketkä muistaa Sarjosesta? Ihan käsittämätön tyyli eli kaveri. Bill Master. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Tota olisi tarvittu vähän aikaa sitten. Jerry Anderson, iso kiitos 1 eurosta. Ja Franks, hei! Onko Kovanakki selkeä hyökkääjä? No on se, no nyt vähän hei, jos sä piste per peli selkeä, niin kyllä sitten sytyy. Jeesus. Nyt on playoffien kanssa vaikeeta. Nyt on, katsotaan mikä pikki. Meillä on 17 pikki. Okei, mun pitäisi saada kyllä se top 6. Top 6 pelaaja sillä. Näitä varausluokkaa. Siinä oli muuten omistajan noi tavoitteet. Sori, mä skippasin ne heti. Tuli kaikki hylätty. Omistaja halusi Stanley Cupin, mutta ei näkynyt. Onneksi mulla on potkut pois päältä, niin ei voi antaa potku. Marchand, Seguin, Forsberg. Forsberg ja Landeskog molemmat lopettaa. Niille riitti. Ei jumalauta. Älkää jaksako. Ette te molemmat nyt lopeta. No, ainakin saa palkkakattoa tilaa. Bobikin lopettaa hellemakki. Nyt oli muuten isoja pelaajia Isoja pelaajia lopetti. Joo, jatketaan simulointia. Kyllä mä kuuntelin chatteja. En chatti on se vaihtanut sitä coachia. Noniin, varaustilaisuuteen. Tää on oma franchise kuitenkin. En mä nyt kaikkea tee, mitä chatti sanoo. Jengi voi ite pelaa franchise, jos haluu tehdä omia juttuja. Otas tonne noin. Mutta sit mä kuuntelen, kun koen, että sieltä tulee semmosia juttuja, mitä mä haluan kuulla. Bootti, Gallantti, Veilouksi. Ei oo muuten huippupelaajaa tässä draftissa. Taas eliittiä. Ja mulle nyt pitäisi putoa 17. Siellä oli pari eliitti top 17. Eli katsotaan top 6. Niin on just tässä. Vahalahti vai Rissanen? Nyt oikeesti äijät.
Joka ikinen äijä nyt! Voimahyökkääjä tai tarkka Perkele! laukaus. Musta tuntuu, että voimahyökkääjä. Kuka on eurooppalainen paras laituri? Pahalahti. Me tarvitaan vasempia laitoja. Jerry Anderson, iso kiitos 2 eurosta jälleen kerran, yhteensä 3 eurosta. Iso kiitos Jerry. Eurooppalainen paras laituri. No mä ottaisin Kutserovi itse, sit Kaprizov, sit tulee varmaan Pasta Rantanen. Oisko toi järjestys? Mun mielestä toi olisi aika hyvin. Joo, mä menen tolla. Vahalahti. Onko top 6 hyökkäjä? Voiko Pasta parempi kuin Kaprisovi? Se on kyllä 50-50. Pasta on kyllä ihan hullu. Kyllä mä ehkä ottaisin Pastaa ennen Kaprizovia, mutta ne on niin erilaisia pelaajia jotenkin tietyllä tavalla. Okei, toinen kierros, katsotaan. Mä sait ton top 6 ekalla. Sitten on top 9, top 6. Top 6. Täällä on Jalokivi. Okei. Julkunen. Mut hei, jos me saadaan... Tää on top 6 hyökkääjä. Siis jos saa top 6 hyökkääjä toisella rundilla, niin ehdottomasti. Taas saa top 6. Meillä rupeaa kyllä niin paljon olemaan näitä prospekteja, että noilla pitäisi saada kyllä jonkunlaista tradea nimittäin aikaa. Erkamps on... Se on tanskalainen, mutta ei potentiaali riittää. Nilssoni top 4 pakki pienellä potentiaalilla. Olisiko se hyvä? Top 6 pakki Sweden. Mä luulen, että toi oli paras varmaan tähän toi Nilsson. Eikö niin? Nilsson on varmaan paras tähän. Nilsson top 4 pakki pieni, joo. No siis ihan hyvä. 2 top 6. Top 4 pakki pienellä potentiaalilla ja 2 kakkoskentä potentiaali hyökkää 2 ekan rundilla. Mun mielestä chatti aika hyvä. Sitten 3. kierros. Mitä meillä löytyy? Jakimov, Steel, Lander. Top 4 pakki pieni. Salo. No ei, top 4 pieni. Edelleen 3. Kyllä mä jos kakkosparin äijän saa pienelläkin potentiaalilla, niin kyllä mä 3. kierroksella otan sen vastaan. Mutta joo, prospekteja rupeaa olemaan kyllä aivan niinku käsittämätön määrä pikkuhiljaa joukkoja. Skarppinen olisi top 6 pakki pienellä potentiaalilla. Mieluummin ei sitä, jos me... Mä ottaisin mieluummin niinku riski johonkin isoon, kun ottaisin niinku varmaan top 6. Eikö niin? Eli Niemi. No täällä on esimerkiksi eliitti pieni. Viime draftissa ne osui kaikki. Kaikki nämä eliittipienet, eliittipieniä. Niin otetaan Niemi. Katsotaan osuisiko. Eliitti pieni. Top 6 pakki pieni. Ei ollut eliitti tällä kertaa. Sitten mennään nelosrundille. Mitä chatti tai jengin kanssa vittu pitää tehdä? Ne on niinku hyökkäys kohdillaan. Mulla on ite semmonen fiilis, että pitäis niinku prospekteja laittaa ja sit joku Anton Lundell, niin oikeasti johonkin ykköskoriäijää. Siis niinku oikeasti johonkin semmoseen 93, 94. Mä en vaan tiedä Pohjoismaista, että mistä semmonen niinku vois löytyä. Uusi maalivahti. Niin, onko se nyt se Wallsteadin aika sitten? Hanke se Kemel. Se olisi ollut... Mä en vaan tiedä, onko nyt liian myöhäistä sit, kun siellä tulee se uusi soppari. Mut jotain me tehdään. Se on ihan varma. Se olisi ollut mielenkiintoinen, jos se Kemel trade olisi mennyt läpi. En tiedä, oltaisiko viime kaudella oltu kyllä parempia, mutta ihan niinku tulevaisuudelle. Forsbergin tilalle joku. Niin, se on pakollisesti joku, se lopetti kanssa. Ai että, tässä on kyllä päätöksiä taas. Meillä on 4 kautta aikaa. Tämä on kyllä mennyt nopeasti tää franchise. Hoksoni pelaa Kiekko Espoossa, niin otetaan se. Kiekko Espoo pelaa tällä suorittaa. Ei suorittanutkaan top 9 pieni. Tein betsin muuten kaverin kanssa, joka on Jokerifani, että Kiekko Espoo, niin kuin niitten matchupeista, niin Kiekko Espoo ottaa enemmän pisteitä kuin Jokerit. Voitte kertoa, oliko hyvä vai huono. Niin kuin niitten välisistä peleistä. Muista ne pelaako ne 6 kertaa vastakkain. Toivotaan, että tulee jotain vapaille. Jep, nyt olisi palkkakattoa kyllä, kun Foppa ja Lände lopetti. Top 9 pieni. No pitäisikö se ottaa? Otetaan kuleksimasta. Top 9 pieni nelosrundille, niin se on ihan fine. Se on ihan fine. Helpot rahat. Niin, Espooseen päin. Just näin. Mä ajattelin tällä, että Jokereilla on liikaa lataus niin hifkipeleihin. Ne tulee Espoot vastaan vähän löysällä jalalla ja Espoo hakee easy. Okei, Lahtikin voisi olla top 4 pakki pienellä. Lähdetään kokeilemaan. Mulla on kyllä paljon näitä pakkiprospekteja, mutta tietysti vaiheessa franchise, niin tuntuu, että hyökkäjä on paljon enemmän kuin pakkeja. Että se on periaatteessa hyvä ottaa ne pakkeja. Kyllä mulla on Kiekko Espoo vielä edellä, vaikka itse kannatankin Jokereita. Niin, Jokereilla on kyllä isompi budjetti, mutta Espoolla on kuitenkin hyvä pohja 2 viime vuodelta. Ja aika paljon niin samoja pelaajia. Möller top 4 pakki, 3/4 skautattu, eikä ole edes pienellä potentiaalilla, lähdetään kokeilemaan top 6 pakki, okei. No mut 3 pakki pari äijä 6 rundilla. Käytännössä kaikki piikit, mitkä ei ole vaan niitä AHL potentiaalia, niin on silleen ihan ok. Otetaan yksi veskari vikalla rundilla, lähdetään testaamaan.
Ei täällä kyllä ole veskareita. Joo, ei ole kyllä niinku yhtään veskaria, no ei me sitten oteta. Mitäs meidän pitäisi kokeilla? Alin 6 hyökkääjiä olisi muutama varma. Ehkä mä otan jonkun riski. Mä otan Tolefseeni, sentteri. Tää voi olla joku ihan jätekasa, mutta alin 6 hyökkääjä. Noniin, ei sitä parempaa varmaan ollut tarjolla. Okei, tommonen drafti. Mitä mieltä? Ei me nyt mitään huippua saatu, mutta hei, pari top 6 pelaajaa potentiaalia, niin noista on hyvä rakentaa ja noilla on edelleen sitä vaihtoarvoa sitten. Coacheilla on soppareit loppuu. Annetaan Richardsille uusi. Soppari apulaisvalmentajana, jep. Eikö tää Kovacic ollut aika hyvä? Me voitettiin tän kanssa pelejä. Chatti sanoo, että missä se playoffit, kun mä en ottanut sitä tarpeeksi aikaisin. Se voi hyvin olla mahdollista. Hei, en mä muuten. Ei. Joo, ei. Annetaan. Mehän säästetään coachibudjettia, kun meillä ei AHL:ssä coacheja. Hei, toi on hyvä. AHL:stä coachit helvettiin. Nyt meillä on muuten paljon kykyjä, että siellä sopparit loppumassa. Terve. Uusitaan nää kaikki jolta loppuu. Saadaan kykyjä etsiä. Scoutit on kyllä tehnyt hyvää duunia. Kyllä äskenkin noin pohjoismaalaiset pelaajat, niin aika hyvin tiedettiin just hakea noin. Siellä oli ne pari kakkoskentää ei ole varmaan. Ja MP Pelsut. Pelsut on mun toiseksi lempi liigan joukkue. Voitko tehdä fantasiavaraus franchise? Tämähän oli semmonen. Vaan Pohjoismailla. Vai meinaatko sä sillä, että koko ajan haluusiksi? Mulla on muuten semmonenkin live on jossain vaiheessa tulossa. En usko, että Jokereilla on huolta tippumisesta. Joo, en mäkään, ei sillä budjetilla, en usko. Ja semmonen lataus ekalle kaudelle, niin en näe. Mut kyllä siellä joku iso voi konttaa. Ja on muuten iso, jos tiedätkö joku kärpät niin kuin viime kausien perusteella tai mitä ikinä, jos rupeaa tulee konttauksiin. Ei ole kauheasti varaa siihen. Noniin, ja off-seasonille meillä on 3 90. Saddi Pelikan... Ai. Se potentiaali putas franchisesta eliittiin, mutta silti 90. Raymond edelleen 90. Mä haluan pitää Ehlersinkin. Ehlers oli ihan huippu. Kovanakki nousi 92, mutta mä silti haluaisin enemmän sieltä. Katsotaan paljon Josefson pyytää. Siirron estävän lausekkeen. Otetaan se pois. Mä haluan pitää itselläni vapaat kädet. Mutta 7,9 milliä, 21-vuotiaasta 90 overall pakista. Niin joo, hyväksyy heti ehdottomasti jotain vastaan. Olisi voinut vähän ehkä neuvotella enemmän. Lucas Raymondi pyytää paljon. Mä en lauseketa anna Raymondille, mutta no joo, ehkä Raymondista pitääkin maksaa toi 11, mutta se ei kyllä tehnyt tehoja. Se ei kyllä tehnyt tehoja niin paljon, että se olisi ton arvoinen. 10,5 milliä, näin. Katsotaan. 29-vuotias. Pelaa molempia puolia. 89 overall. No teki 72 pistettä. No joo, kyllä se ansaitsee ton hinnan. Sitten Ehlers. Ehkä vähän ylihintaa, mutta onhan se palkkakattokin tullut ylöspäin. Ehlers haluu taas vuoden diilin siirroistavalla sopparilla. Nyt mä kokeilen saada sitä ilman lauseketta. Jos mä haluan treidaa Ehlersia jossain vaiheessa. Se teki kyllä tehoja paljon. En mä tiedä miksi mä haluaisin. Otetaan 9 milliä Ehlers. Top 5, top 10 NHL jengi. Nyt menee liian pitkäksi. Mun lempparit on Toronto, Seattle Kings. Siinä on ollut niinku mun lempparit tässä viime vuosina. Toronto nyt aina ykkönen, että tiedätte sen. Piiparinen, 6 milliä, 6 vuotta. Joo, nyt nämä nuoret pelaajat haluaa sitä rahaa, mutta ei se auta. Se pitää vaan tarjota. 6 milliä, 5,5. 22-vuotiaasta piiparisesta mun mielestä ihan hyvä. Se on mennäs pari päivää eteenpäin. Mulla menee aika paljon palkkakattoa jo tohon kuitenkin. Jos se on Tuve-hyökkäjä, niin ei yleensä tee kauheasti pisteitä. Niin Kovanakkihan oli. Mutta se voitti toisaalta selken. Eli ehkä mä oon liian niin kuin kriittinen toisaalta. Mehän päästettiin aika vähän maaleja kuitenkin. Mutta me tarvittaisiin joku semmonen hyökkäyspää Dynamo tonne. Joo, mulla on 12 miljoonaa palkkakattoa nyt noitten diilejen jälkeen. Ensi vuoden isot free agent, tai jo loppuu diili, on Sandy Pelikka ja Ehlers. Sieltä aukeaa taas vajaa 20. Ja Patrick Laine, joka on ihan liian isolla sopparilla tällä hetkellä. Lundqvisti ehdottomasti kiinnitetään, paljon se pyytää. 3 milliä 3 vuotta. Otetaan toi RFA-diili siellä kiinni. Mä otan ehkä mieluummin jonkun 1 vuoden halpis-diili sille, kun painan kiinni tuohon. RFA kanssa Ulssonille ja Hakanssonille. Mun pakit oli kyllä viime kaudella hyviä. Niitä ei ehkä tarvii. Grundström ei pelannut viime kaudella. Otetaan 1 vuoden. No antaa tulla 2 vuoden diilillä. Se on ainakin hyvä sinne 4, jos ei muuta. Stember, RFA. Söderblumi on ollut aivan turha. Vapautetaan se. Mä otan nää RFA täältä. Muista, että sä voit tammikuussa aina katsoa nyt jatkopahveja. Joo, mutta se ei oo kyllä... Joo, ne pitäisi katsoa aina, oot kyllä samaa mieltä. Mutta se ei aina oo halvempaa. Sen mä oon huomannut. Esimerkiksi tuo Edvinsonin kanssa, kun me treidattiin siihen viimeksi, se pyysi joku 14 milliä.
treidin jälkeen tammikuussa, mutta sitten se kesällä pyysi vain 10. Jos muistan nyt ihan oikein. Jermo Ranta, no niin top 6 hyökkääjä. Se voi muuten yhtäkkiä olla, että joku Jermo Ranta top 6 potentiaalilla 20-vuotiaana kesän jälkeen on joku 80 overall. Ja sitten pitäisi miettiä, että mitä sen kanssa tekee. Florida on ihan hullu, kun siellä on Tatsukin veljekset. Joo, tsemppii vaan pelaa Floridaa vastaan, kun sieltä tulee Tatsuk Bennett-kenttä. Siis ihan kiva. Tän voi päästä kävellä tän pärssissä, se on aika turha. Paljon meillä jää noin 10 milliä tohon off-seasonille. Se on ihan menevä. Se on ihan menevä. Arrafaat, joo, ehdottomasti. Ja sit me voidaan vaikka toi Pate Laineen soppari luopuu. Wasted edelleen, en oo vakuuttunut, ei oo pelannut meitä playoffeihin missään vaiheessa. Täällä ei oo kyllä top 7. No eliittipienet on vähän noussut. Jes, mites maalivahit? Wasted nousi 87. Hei nyt MP Babcock Oilersin valmentajaksi. No en mä tiedä mitä Edmonton tekee oikein. En mä tiedä mitä se Babcock siellä Columbuksessa sekoili, mutta jos on savua jossain, niin on siitä yleensä niin kuin vähän totuutta, että mikä sillä oli, että se katteli jotain, miten se täsmälleen meni? Katteli muiden pelaajien puhelimia tai jotain. Oli hämärä. Noniin, treidataanko Wasted? Näin. Joo vai ei? Katsotaan mitä chatti sanoo. Eiköhän Florida kuse vaan omiin muroihin tuolla Goon Squadilla. Ei niin. Se voi olla vähän overkill. Kyllä. Vähän pelikieltoa ja vaikka mitä. Ja kyllä jengi tulee valmiin pelaa Floridaa vastaan ihan varmasti. Miksi et kauppaa Pate ja Free Agencystä joku hullu? Joo, siis se on varmaan teinkin noin, jos Free Agencyssä on joku hullu. Toivotaan nyt, että Free Agencyssä olisi. Ei oo tän... No siis Lundeli ja Ehlersi me ollaan saatu Free Agencystä tämän franchisein aikana, mutta ei oo muita. Niin katsotaan. Siellä on paljon RFIta hyväksy. Ja sit mennään taas kesällä. Nyt on iso hetki sitten. Se on mitään jatkosopimuksia. Me ehditään muuten aloittaa toi seuraavakin kausi tässä näin. Vajaa 1,5 tuntia mennyt, se on hyvä. Oho! Maddox Schultz RFA. Mut katso, tätä mä toivon Kovanakilta. 95 overall. Ei oo Kovanakki tuolla. Elias Pettersson. Elias Pettersson 13,7 miljoonaa. Pelin rakentaja siihen ykköskenttään. Pettersson Kovanakin laitaa. Scheiffer, Nemekki. Kemel olisi kanssa, mutta se ei halua pelaa täällä. Pettersson haluaa pelaa täällä. Villander. Hei, nyt isketään kiinni tuon Petterssoniin. Katsotaan maalivahteikin vielä. Meillä on Laine ja Wasted, mistä me voidaan päästä eroon. Eikö näin? Kemper, Ivankovic, Smitti. Joo, veskareita ei ole taaskaan. Huhhuh, boys, huhhuh. Okei, etsitään kauppa. Eli Pate Laine nyt oli se eka, mikä on mielessä. Mut katsotaan toi veskari kanssa. Ketä haluaisi Wallsteadi? Mä en tiedä, olisiko mä valmis antaa Rimpisellekin vähän isompaa roolia. Samuelsson, Kriitsukki, 3, Schütili, 2. Kakkoskerroksen varaus Wallsteadista. Se on kyllä aika vähän. Dorofejev, Anderson. Ei oo pohjoismaalaisia. Mites Pate Laineesta? Pate Laineen mä voisin suoraan antaa vaan sit sopparistakin kyllä. Koska meillä on noita nuoria pelaajia tulossa tuolta takaa. Hei, Matias Maselli ja 3 ja 4 Pate Laineesta. Mutta Masellillakin on... kun Masellillakin on 7 miljoonaa palkkatila. Tai palkkaa vielä. Kemper 10 miljoonaa 41 V. Mitä? Joo, Kemper pyysi kyllä ihan lupaavasti. Siis Matias Maselli, jos se olisi vähän jos se ei pyytäisi 7 miljoonaa, niin toi voisi olla ihan ok. Pate Laine. Katsotaan, kokeillaan tätä, jos nää pidättäisi puolet Masellin diilistä. Sitten tää olisi ihan hyvä diili. Jos me Maselli saatais just puolet halvemmalla. 2/3 sanoi, että Wallstead pois. Jep, ja se ei ole pelannut meitä playoffeihin. Ei se ollut voittaa veska. Mä otan 1 4 pois ja kiinnitän palkkaa Masellille, niin katsotaan mitä ne sanoo. Hylätty. No mitä, en mä tarvii edes pikkiä. Mä melkein vaihtaisin Masellin suoraan Laineeseen, jos mä saan pidätettyä tuota diiliä. Annatte mulle joku 7 tohon tilalla. Ei vieläkään mene. Kattokaa kuinka tärkeä toi pidätys on. Otan pelkkä Masellin Laineen ja mä pidätän palkkaa. Siis nää ei niinku oikeesti, nää ei tykkää tästä palkanpidätyksestä niinku laisinkaan. En mä Masellia voi tolla hinnalla ottaa. Tolla hinnalla ottaa kuitenkaan. Katsotaan,
Katsotaan, ketä muita siitä laineesta oli. Mä en tainnut huippukappuja edes. Ei kun kyllähän mä katoin ne. Askarovi. Perkele, kun Askarovi Pohjoismaista. Siinähän se olisi. 2/3 Waterspooni. Ai vitsin Nashville. Ai että. Masellia 7 miljoonaa. Katsotaan. Katsotaanko Nashvilles pakkeja. Siellä olisi tää Salonen. Meillä on kyllä hyvät pakit. Onks Nashvillellä maalivahteja? Meneekö nyt Nabokov 80 eliitti? Mistä sä oot kotosi? Venäjä. Yllätys. Juuse Saros. Hetkinen. Paljon. Saros on 79 overall 10 vuoden diilillä. Tsemppiä senkaan Nashville. Tekeekö Matthews 100 pinnaa ensi kaudella? No jos pitäisi rahalla veikata, niin sanoisin, että ei. Mutta toivon. Mä en vaan, ennen kuin mä oon nähnyt sen kentällä noiden se lonkkajuttujen jälkeen, niin mä en vaan uskalla sanoa oikeasti. 3, 4, joo, ei me saatu tätä kiinnitettyä. Jos mä otan vähemmän kiinnitystä. Jos se 2 miljoonaa oli liikaa, 3,5 miljoonaa oli liikaa, niin ihan vaan, että mä saisin 2 miljoonaa tässä säästettyä, niin mä tekisin tämän. Matias Maselli. Hylätty. Siis käsittämätöntä, että ne hyväksyt tätä. Mun mielestä tää on vähän jännä. 1,5 milliä. En mä kyllä ehkä enempää sitä. Toi menee yveriksi tässä pelissä, toi kuinka nää niinku botti-GM:t arvostaa tätä palkanpidätystä. Vai mitä? Ei, ainakin mun mielestä, niin toi on vähän tommosta. Nyt mä oon kattellut mun blondia taas tarpeeksi. Mun pitää välillä ottaa tää hattu. Pudottiinko muuten playoffit sen takia, että mä otin hatun pois? Voi muuten hyvin olla. Alright. Noniin Wallstedin. Nyt on sun aika lähteä. Wallstediin. Niin, no me katsottiin nää Wallstedin paikalta. Kuka sitä Grichukkia? Olisiko susta mihinkään? Grichukki. Sä oot varmaan venäläinen. Joo. Grichukki. Muuten olisi hyvä. Minkä Betsi hävistä? En mä hävinnyt mitään Betsiä. Kaverin kanssa ajateltiin, että olisi hauska varia blondit, mutta sitten tuli vähän liian blondit. Sitten musta tuli Eminem, mutta tällä mennään. Ja hei, on tullut kehuikin. Vähemmän kuin haukkuja, mutta kaikki otetaan vastaan. Fehervari, Anderson, Theodore. Täällä olisi hyviä tradeja ilman tätä sääntöä kyllä. Riley, Grichukki. Joo, katsotaanko me itse noin vaihdettavat pelaajat. Siellä voisi ehkä olla veskari. Mutta se on ihan varma, että Elias Pettersson kyllä. Me annetaan kaikki siitä, että me saadaan se Pettersson. Mä annan vaikka sen Pate ilmaiseksi siitä Petterssonista. Siis oikeesti. Beckman, Sanheimi, Bertutsi, Nishyskin. Tuoppa Oona tähän liveen kertoo mielipiteen. Joo, näin pysty katsomaan päin. Säikähtää aina, kun mä tuun huoneeseen. Se tottuu siihen, eikä siinä mitään. Ne on vaan hiukset loppujen lopuksi. Mitä väliä? 2, 4. Oona itse asiassa tykkää lyhyistä hiuksista. Se ei vaan tykkää väristä. Askarov. Samuelson. Veimelkka. Sekin olisi tsekki. Aika isolla diilillä kyllä. Meidän on nyt vaikea löytää pois tätä diiliä. Schultzi olisi vaihdettavissa pelaajissa. Ei herran jumala. Miksi Uta haluaa luopua tosta 95 Schultzista? Siis toi on ihan sairasta. Ivanov. Mistä Ivanov? Onko säkin venäläinen? Oh. Tuolla on venäläisiä ihan sikana tullut näitä prospekteja. Olisiko Rehtikalju mitään? Sitä mä jotenkin. Kyllä tää on parempi kuin Rehtikalju vai mitä? Vai onko chatti eri mieltä? En mä tiedä. Okei, nyt tehdään niin, että mä suoraan vaan vaihdan Paten pois. Seppo Kalju. No niin. Nyt menee sitten. Lähtee aivan lapasesta. Jes, Patelainen suorilta, mistä mä saisin vähiten palkkakattoa takaisin? Mä voisin siis suoraan, jos Nashville haluu vaikka Patelaineen, niin suoraan noista pikeistä. Tai ehkä itään mieluummin, niin mä en pelaa lainet vastaan. Se kuitenkin sitten satuttaa meitä jossain vaiheessa. Noin. Eli Waterspoonin, mä otan Waterspoonin tästä pois, ja sitten mä otan vaan pikkejä. Niin olisiko tässä visio? Waterspoonista mä otan yhden pikin tänne. Annatte ton 5. Noin. 3, 4, 5 laineesta. Hyväksytty. Yes. Alright. Saatiin 6 millin Patelaineen palkat. Veke tuolta lapuilta. Eli toi on aika hyvä. Sitten. Ja Petterssonin kiinnostus meidän organisaatioon on suuri. Siis sehän solmii ton heti tän diilin. Siirron estävä lauseke. Siis me sitoudutaanko me vaan Petterssoniin? Me saadaan se halvemmalla lausekkeella. Kyllä mä sitoudun. Mä sitoudun lausekkeeseen ja me saadaan se heti tolla. Eikö se hyväksynyt suoraan tätä tarjouksen, kun tää on täynnä? Kaikki on täynnä, niin eikö sen pitäisi? Pyydän vähän vähemmän siltä.
Niin minimi, kunnes toi on täynnä. 13 milliä. 13 milliä 3 vuotta. Siirroistava lauseke. Elias Pettersson. Onneksi on parempi Pettersson kuin IRL ollut viime kausina. Ja hyväksyy heti, näin. Sinne meni mun palkkakatto. Mulla on vielä 4 milliä. Mä voin katsoa jotain. Meillä kuitenkin lopetti toi Forsberg ja Landeskukki. Me tarvitaan lisää äijiä tänne. Pettersson on virhe. En usko. Me tarvittiin kärkipelaaja ja nyt me saatiin kärkiukko ihan ilman, että me annettiin edes vaihdois mitään. Ja mulla on vieläkin ne prospektit. Mä voisin vieläkin tehdä niitä tradeja. Kyllä mitä mieltä chatti Petterssonista? Kyllä mä sanon, että toi on niinku... Kyllä mä sanon, että toi on hyvä. Sveskovi, Eklundi, 7 milliä. Sakha, Coronato, Gautier. Se oli kiinnostus melkein täynnä, kun 2 milliä vähemmän olisi riittänyt. Joo, mutta eikö se sitten, jos se sopimus ei ole täynnä, niin eikö se sitten mene siihen mietintävaiheeseen kuitenkin? Nyt se hyväksy suoraan. No voitte sanoa, jos on väärässä. Näin mä oon käsittänyt. Mä oon aika monessa asiassa väärässä tässä franchisessa. Ei sen puolella. Harmi, kun täältä ei voi suoraan hakea pohjoismaalaisia. Konsta Helenius, edelleen RFA. Ne ei kyllä halua solmista pitkään diiliä. Buntingi, Podkolsin, Rasmussen. Oliko se Rasmussen jenkki? Joo, Kanukki. Mä joskus menin siihen, että toi on ruotsalainen. RM Olsen, se oli mulla RFAna. Kusmenko. Kyllä tää nyt joku parempi pohjoismaalainen oli oltava, mikä meni vaan ohi. Olisiko Arturi Lehkonen? Oliko se Arsi täällä? Mä en muistaakseni nähnyt. Milloin Aito GM-ura? Hei, call me. Ei mitään, kyllä mä voin. Kyllä mä voin tämän kameran kanssa mennä heilua sinne oikeaankin GM-koppiin. Ei sen puoleen. Gastrin. Mistäs Gastrin on kotosi? Ruotsalainen Milton Gastrin. Mutta sekin on RFA. Ei vitsi, unohdin. Lucius. Grus Lucius. Ei lähe. Joo, ei täällä kyllä. Täällä on hyviä pelaajia, mutta just ei pohjoismaalaisia. Jos Toronto ottaa Stanley Cup, niin leikkaat kaljuun. En todellakaan. Jotain muuta mä voin tehdä, mutta kaljun mä leikkaa. Siinä menee jotenkin, siinä menee ura jo. Radish. Hei vitsi, Toronto on Radish muuten. Se toinen Radish. Ai että. Kyllä naukuu. Hyvällä 8 millin dealille 6 vuotta. Toivottavasti Toronto, vai 7 vuotta. Toivottavasti Toronto ei tule katua sitä. Tuo oli iso. Holtzi oli siellä. Missä oli? Joo, kyllä me torille mennään, jos Toronto voittaa. Missä? Ai tossa. Alexander Holtz. Totta. No tämähän on loistava. Kolmoskentä äijä. Osaa pelaa molempia laitoin. Noniin. Ja tarkka laukoja. Ihan samanlainen kuin Pate. Hyvällä diilillä sieltä. Joo, tuu tänne näin. Meillä on ruotsalaisia niin paljon, että teitä mahtuu lisää. Noniin. 3 milliä palkkakattoa. Mutta nyt me saatiin ekstra hyökkäjä. Eikä me hei chatti näillä pärjätä. Pakit meillä on, veskarit. Edelleen se Wallstead. En mä tiedä. Mä en tiedä mitä mä teen sen Wallsteadin kanssa, boys. Mitä te tekisitte? Joo, mä haluaisin treidaa sen. Mutta samaan aikaan niin en mä saa siitä mitään fiksua. Mä voin laittaa sen tonne mun vaihtavien pelejä listalle, jos sieltä tulisi jotain, tiedätkö, tarjouksia, vaihtomarkkinat. Mä heitän sen tänne. Eli maalivahdit ja Wallstead. Jos sit tulisi tarjouksia. Se on kyllä totta, että Wallstead ei ole vaan pelannut meitä playoffeihin. Niin jossain vaiheessa joku on muututtava. Mutta Elias Pettersson tähän joukkueeseen. Toinen tommonen kunnon yli 90. Suonenvetokausi Radish viime kaudella. En usko, että samaan pystyy Torontossa. Niin, mutta tiedätkö, jos se pystyisi edes 70% siitä, niin se olisi ton diilin arvoinen. Raitin pakki 8 millillä, palkkakatto nousee. Mäkin kyllä pelkää sitä diiliä. Siis on se riski. Mutta Toronton oli pakko hakea tommonen riski, koska eihän ne saa kiekollisia raitin pakkeja niin kuin mistään. Mutta oli hyvä. Mitä antaisit Larkkinista? No ei ainakaan Anton Lundelia. Mä en tiedä, mitä muita siellä on ollut tarjolla. Eli katsotaan nyt. Hei, me ollaan hetken katsottu näitä omistajan tavoitteita tai näitä. Ehkä nämä pitäisi katsoa kauden alussa, mutta meillä on budjettiakin varmaan, toimintabudjetti. Täällä on varmaan, noihin me ollaan katsottu jo aikaisemmin. Areenan muokautus, onks tää? Ei kun täällähän me voidaan vaihtaa värejä. Vaihtaako areenan värejä? Siitä kotaan kiinni. Mutta kun eihän meillä ollut, vessatkaan ei toiminut ja mitä kaikkea, meillä oli ongelmia täällä. Päivitä ja ylläpidä, katsotaan. Kato, kioskit, kaikki huutaa Hoosiannaa. Mut kun ei, no niin, mä korjaan kaiken mitä lähtee näistä vessoista lähtien. Aitiot korjataan. Mut kattokaa, mulla kun ei siis omistajille rahaa antaa meille, me ei pystytä fiksaamaan meidän kotistadionia.
Oho, ihan varsina omistajatila. GM Tammenpää, olen antanut sinulle ylimääräistä rahaa. No niin! Viime vuonna ansaitsemasi tuoton perusteella. Mä tein vaan omistajille rahaa eikä tuu mitään kiitosta. Sä lisäät 100 tonnia. No eihän tuolla pääse yhtään mihinkään. Meidän aitiot maksaa 700 tonnia korjata. Okei, omistajien tavoitteet. Haluan meidän etelevän Stanley Cupin loppuotteluihin. Kyllä on kovat tavoitteet. Haluan 37 loppuun myytyä areenaa. Kioskimme tarvitsevat päivitystä. Joukkojen myymälän on oltava hienompi. No kun omistaja, kun sä oot niin auki, että sulla ei ole rahaa laittaa meille, että mä voin kehittää noita. Niin ihan oma syy nyt. Alright. Elias Pettersson. Mun visio oli laittaa Pettersson, tiedätkö ykköseen. Laittaa Pettersson, Kovanakki ja Raymondi, eikö niin? Ja sit kakkonen olisi Lundell, Björkki, Ehlers. Meidän kolmoskenttä ei ole nyt yhtä hyvä kuin viime kaudella, mutta kyllähän tää nyt silti Holtzi, Zetterlund, siis kyllähän tää silti hyvä joukkue on. Mun pelaajat on pikkasen laskenut overallissa, ehkä ne on pelannut vähän väärää roolia. On heikompi kuin viime vuonna. Mut siis mä luulen, että toi Pettersson tossa ykkösessä voi tehdä silti aika paljon. Björkkikä ei kehittynyt viime kaudella, se on kyllä ikävä. Ja nyt meillä on se parempi coachi alusta asti. Tää on tosi mielenkiintoista nyt nähdä tässä livessä, että miten toi lähtee toi ensi kausi niinku rakentuu. Edvinsson, Sandi Pellikka, Josefsson, Piiparinen, Hakansson. Ei nyt Kairo pelaa täällä. Meillähän on pakki tänne. Se taisi olla muuten se RFA taas. Valitaan kapteenit. Hei, kuka on joukkueen kapteeni? Annetaan Kovanakille kapteeni. Siis seuralegenda varattu ensimmäisenä draftissa, vai toisena, ja voittanut Selke Trophy. Niin ehdottomasti annetaan siihen, ja otetaan Sandi Pelikka A, melkein pelasi meidät playoffeen rankkarimaalilla, ja Lundell toinen kapteeni. Toi on hyvä. No niin, Pappa Tammenpäin, vitsi kun jengi antaa niin paljon runtua. Näytetään ne hiukset sitten. Ne makuu. Mä oon live kiinni seuraava kuukauden. Eklundia huutaisi. No vähän huutaisi jo. Siis jos me saatais vaihdettua toi Wallstead johonkin hyökkäykseen. Joko ne harmaattuu. Heippa. No niin, mä etin jotain pohjoismaalaista hyökkääjää tai maalivahtia. Blunkvisti, mut tienaa 7 milliä. Mitä ihmettä? Siinä olisi voinut olla suomalainen veskariduo. Joo, ei ole pohjoismaalaista pakkia, kyllä. Se on meillä saatavilla tuolla. Meillä on yksi pelaaja, jolle me on tehty sopimusta. Kairo menee sitten farmiin. Hyökkääjä. Edelleen Maselli. Siis Maselli olisi hyvä, mutta toi 7 millin diili on kyllä aivan käsittämätön. Tarvii ykkösen maalintekijän taas. Niin, mutta eikö Pettersson ole aika hyvä maalintekijä? Kukas sä oot? Landon Ahmrein, ai sä oot jenkki. Muuten olisi ollut hyvä visi. Äijä on Pete Davidson. No itse asiassa. On vähän samaa näköä. Kieltämättä. Mutta eihän mulla sit mitään hätää. Davidsonhan saa kaikki mahdolliset. Sehän tuntuu saavan ihan kenet se haluu. Otetaan. Siis toi Askarovkin olisi hyvä. Hartmani. Kehtäisikö kaverit liikkua sun kanssa näin? Ne on hiukset, hei. Chillatkaa nyt. Otetaan. Hirveä haloo hiuksista. Schultzi edelleen vaihdettavissa pelaajissa. Ei terve. Otetaan, puuttuu viikset. Lähdetäänkö kasvattaa? Vorokko, Trenin, Dorofeija. Siis, jos tää olisi joku pelkkä Venäjä-franchise, niin siis mulla olisi puoli joukkuetta täällä näissä treideissä. Esa Lindell, 7-pakki. Siis se voi olla, että meidän pitää chatti jälleen kerran mennä Wallsteadiin tälle kaudelle, koska meillä ei vaan ole muita optioita. Ja mä en niinku väkisin lähde siihen hommaan. Lähde niinku vaihtaa sitä mihinkään, että mä en saa mitään takaisin. Tai silleen, että mä en saa ykkösveskaria takaisin. No niin, Lundqvist oli meidän äijä, siitä tulee meidän rosteripelaaja 1 vuosi. 1.6, yes. Se hyppää sen Kairoon tilanne siihen pariin. Pelaajahaku. No katsotaanko se vielä? Niin ennen kaikkea, se on ihan totta, ennen kaikkea on saatavilla. Voidaan kokeilla. Vaikka maalivahti, onko täällä Pohjoismaita? Fowler, Ravensberg, Swayman, Nabokov, Wallstead. Kato Wallstead, Ukko-Pekka Luukkonen. Vielä isommalla diilillä kuin Wallstead. No, mutta periaatteessa se voisi olla pientä vaihtelua. Saisinko mä Luukkosen?
Nyt oikeesti äijät. Ei mä Joka pysty ikinen vaihtaa äijä nyt! Joo, kato, mä en pysty vaihtamaan Perkele! Ai! Mitä Eki uskoo, että mistä Laine saa sopimuksen? Röpö, iso kiitos 2 euron diilistä. Se siinä oli huhuissa Tampa, Penssi ja unohdin 3. jengi. Oliko Florida? Mä luulen, että se menee Penssi. Niin kuin mä sanoin aiemmin, musta tuntuu, että Laine voisi oppia aika paljon Crosbylta ja Malkinilta ja kumppaneilta. Ja Crosby laittaa hyvin lättyä lapa. Joo, ei kyllä. Siis Luukkonen olisi paras tommonen pohjoismaalainen. Blomqvist kanssa. Pitäisikö mun vaihtaa vaan Blomqvisti? Ihan kylmä viileästi. Joo, Wasted on... Siis Blomqvistihan on 3 kautena putkeen pelannut 91%. Otetaanko vaan kylmän viileästi Blomqvisti? Se tienaa saman verran kuin toi vitsi Wasted. Ei mä palkkakatos voita siinä mitään, mutta vähän vaihtelua tiiäks tuonne Veska-osastolle. Wasted on eliittiveska, niin sen potentiaali on isompi. Se itse asiassa tienaa vähän vähemmän. Mutta jos mä teen näin, ja sitten mä otan jotain tiiäks takas täältä, niinku pikkejä. Koska ei toi Wasted, ei se ole vakuuttanut. Mä otan 2 tiiäks tästä näin. 2 ja Blomqvisti Wasted, mä tekisin aivan enidei. No okei, se on vähän liikaa. Otas 3. No se on hyväksytty. No niin, mä sain 3. Vähän säästin palkkakattoa, ihan vähän. Mä sain ton Blomqvistin ja sitten... Joo. Kyllä, mitä mieltä tradeista? Sain 3. kierroksen varauksen tosiaan. Nyt me saatiin meidän Veska-osasto vähän muutettua. Me saatiin Blomqvist sisään, joka on pelannut paremmin NHL-urallaan kuin Wasted. Vaikka Wastedilla oli aika hyvä viime kausi kyllä, täytyy myöntää. Emme paljon maaleja päästetty, että... Mutta kuitenkin. Sitten meillä on ihan, kato, meillä on Pirjeta ja Jermo Ranta. Nämä on ihan kohta NHL-rooliäjiä. 7-9 overalla ja molemmat on top 6 siis roolilla. Ei vitsi. No on kyllä pakko saada NHL jossain vaiheessa. Siis aivan pakko. Tai sit mä niinku johonkin isoon tradeen noi kaverit. Nekin vois olla. Mikä diili. Oliko huono diili? Tuliko palautetta taas? Farssi. Mennyt ihan moti tässä live. No niin, okei, mä katon. Mulla on visio. Hyökkääjät ja sitten... katsotaan ketä hyökkäjiä täällä on. Meillä on niin paljon prospekteja oikeasti. Että just joku Leo Carson oikeasti huippusuuri, terve. Me tarvittais kyllä melkein pelin rakentaa, mutta toi Leo Carson näyttää kyllä aika käsittämättömältä. Sillä on ehkä vähän liikaa sitä vaihtoarvoa. McTavish, mutta käsittämätöntä. Käsittämätön McTavish trade. St. Louis ei 2-1. Tosi mielenkiintoinen trade. Mutta ehkä McTavish on vähän muiden nuorten pelaajien varjo niinku pudonnut siellä Anaheimissa. Kyllä mä niinku näen. Vision, miksi niin tehtiin. Hischer, Slavkovski, Mishkovi. Heino. Pasi Heino, 20-vuotias. Maalitykki. Onko Pasi Heino? Onko aito prospektichatti? Vai onko tää EA generoitu? En oo kuullut Pasi Heinosta. Aika pienellä vaihtoarvolla. Silloin olisi pieni diilikin vielä. Mutta se on sentteri. Senttereet meillä kyllä on aika kivasti. Feikki. Onko feikki? Joo, Robertson, Mikko Rantanen. Sillä on vielä 1 vuosi jäljellä. Olisiko Rane ensi vuoden free agencyssä? Vitsi, Rane olisi hyvä, mutta se ei halua luoputtaa sitä lausekkeesta. Celebriini. Miten Celebriinin trade-value on noin pieni? Huippusuuri, mitä helvettiä. Frondeli, mä saisin Frondelin toho. Sekin on työmyyrä. Pasternak Misa. No, meillä on aikaa tän kanssa. Kemeli. Silloin nyt no move clause. Ei saakeli. Pelosi kuuli. Lucas Raymondi. Kyllä me tullaan löytää joku diili tohon. Katsotaan miten tää kausi lähtee. Meillä on kyllä tarpeeksi hyvä tiimi, että me voitetaan noita matseja. Eikö niin, että ei jää siitä kiinni. Noniin. Katsotaan, meillä on live noin 10 jäljellä. Ai että. Meidän pitää nopeasti mennä kauden alkuun nähdä, miten tää joukkue pärjää. Eli Kovanakki toho, sitten Pettersson laitaa, Lundeli 2 keskelle. Siis hyvä jengi on. On hyvä jengi. 4. Niin, ei ole yhtä hyvä 3. ja 4. kenttä kuin viime kaudella. Mutta kyllä mä sanon, että 1 ja 2 on parempia ton Petterssonin kanssa. Edvinsson, Sandi Pellikka. Meillä oli näin viime vuonna ja tää toimi ihan hyvin. Eikö niin? Mutta apukoutsi haluaa kyllä laittaa Edvinssonin tohon. No tehdään niin sitten. Sitten mä laitan Lundqvistin tähän. Näin. Ja Lundqvisti. No sen rooli on 2. pakkiparissa, mutta nyt ei vaan mahu sinne. Noniin, chatti. Totuuden aika. Kuinka monta peliä tää joukkue voittaa runkosarjassa? 7 kausi lähtee, 0 playoffia tähän asti.
Blomqvist ja Rimpinen. Uudella veskaduollakin lähetään. Mä en tiedä uskallanko mä sanoa mitä. Siis odotukset on siellä Stanley Cup-finaaleissa niinku coacheilla, omistajilla. Elias Pettersson on sisällä. Nick Kovac. Mutta tää on ollut, kun mun mielestä meillä on 2 kautta. Nyt mä en halua kuulla. Mä en halua kuulla. Sä saat tehdä koutsi omaa juttua. Mä en halua kuulla nyt sitä tavoitetta. Siis ihan oikeesti. 42, 45. Ja meillä on kova tää divari. Mun pitää laittaa meidän budjetti tälle kaudelle. Pelaajien palkat, jees. Areenan toimintoihin laitetaan maksimit. Kun ei me saada... Siis pakko nyt vessoja ja parkkipaikkoja toimia, jos niinku playoffeihin haluu päästä. 59 voittoa, toi oli sairas. 44, 48. Laitas chatille. Päästäänkö poffeihin? Mitä sanotte? Joo vai ei? Siis me ollaan aika all-in jengin kanssa. Siis kyllä meillä on tuolla lisää nuoria tulossa. Siis meillä on joka kausi tämän loppufranchise. Mä tiedän, että me pystytään voittamaan. Me saadaan joka vuosi kilpailukykyinen joukko. Ja sitten meillä on noita nuoria, jonka avulla me saatais vielä joku tykkitreidi. Mutta se on semmonen treidi sitten, jonka on vaan niinku osuttava. Ja ekasta 5 pelistä siis 1 voitto. Ei jumalauta, Carolina. Tää kauden alku, mä en tiedä mikä ihme tässä kauden alussa on joka ikinen kerta. Eikö 1 toimi? Laitetaanko saman tien Kovanakki Pettersson? No ne on piste per peli, en mä sitten lähde muuttaa niitä. Laitetaan Josefsson takas tohon 1-pariin. Mennään vähän eteenpäin. Vikat 8 minä. Joo, kyllä. Nyt mennään. Pakko on 7 kaudella tulla playoffit. Tällä rungolla. Penssi voitto. Mut nyt mä haluan, että me ollaan alkukaudesta lähtien siellä playoffeissa, eikä niinku rimpuilla siinä playoff-viivalla niinku joka ikinen kausi. Nyt on voitettu 3 peliä putkeen, ja sitten tuli Winnipegille häviö. Raymond myynti. Pitääkö laittaa Raymondi myyntiin? Detroitille voitto. Oliko virhekauppa Stemberi? En mä tiedä. Nyt pitää vaan elää näiden omien tekojen takana ja tehdä tulosta. Häviöitä tulee. Hei, me tehdään voi jumalautaa. Ei niinku mihinkään tästä joukkueesta. Ei yhtään mihinkään. 20 peliä pelattu. Nyt mennään kyllä katsomaan, että mitä täällä tapahtuu. Alright. Elias Pettersson joukkueen 1 piste. Siis 1-kenttä toimii nyt. Ne on yli piste per peli. Ja 2-kenttäkin tekee tehoja. Meillähän tekee äijät paljon parempaa tehoa kuin viime kaudesta. Sanon nyt, että ne on ne perkeleen maalivahit nyt. Oikeesti, veskarit. Ei saa mitään kiinni! Oliko Vaasteen kauppaa? Ei herra jestas. Siis hyökkääjäthän teki hyvin tulosta. Tehdyissä maaleissa me ollaan... Miten tää voi olla mahdollista? Me oltiin viime vuonna päästöjen maalien keskiarvossa liigan parasta ja tehtyjen maalien keskiarvossa niinku huonoja, niin nyt se on toisinpäin. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Oi Rimpinen Blomqvist, nyt oikeesti. Ei nyt Rimpisellä palopuhe nyt oikeesti. Ei tää niinku... Nyt peliä. Rimpinen, hei mitä siellä tapahtuu nyt? Rimpinen, pelaaminen kaukalossa. Nyt pitää niinku pelityyli oikeesti. Älä nyt. Olen pelannut hyvin nykyisellä tyylillä. No etkä ole. Siis meikän 3. divari prosenteilla äijä painaa tuolla. Siis ei niinku yhtään mihinkään. Pitäis playoffeihin päästä. Mitäs se meidän Blomqvisti ihan oikeesti? Nyt pitää herätä. Nyt pitää herätä Blomqvisti. Blomqvisti, pelityyli. Noniin, sä vaihdat sekatyyli veskariksi nyt. Mä en tiedä, olit se perhonen. Hybridityyli. Se on uusi lähestymistapa, mutta se voi todella toimia. Joka ikinen äijä nyt! Noniin. Perkele! Onneksi treidasit Wallstedin pois. Kiitos Jantsa 10 eurosta. Gamble hajoo pää. Iso 10 sieltä. No niin Jantsa 10 voimi. Nyt Blomqvist ottaa sekatyylin veskarina 1 kiinni. Ja 6-1 häviöö. Florida. Rangers sieltä. Ei kohta tapahtuu jotain draagista. Kohta lähtee puolet joukkueesta jossain treidissä. Mä oon valmis siihen. Ihan oikeesti. Kova nakki lähtee. Kaikki lähtee. Ei saatana.
Chicago voitto. Nyt tuli pari voittoa. Mutta kato nyt, annetaan Blomqvistille chanssi hybridityylin veskarina. Nyt oli, hei me ollaan eniten voittoja varsina. Hei, noni. 3 ottelua putkeen ja 8-0. 8 maalia omiin ja 3 ottelua tappioputki heti 3 ottelun voittoputken jälkeen. St. Louis, voitto. Kun tää on aivan sama kuin viime kaudet. Voitto, häviö. Me tarvitaan niinku tasaisesti niitä voittoja. Varsinkin kun meidän divari on niin helvetin kova. Me tarvitaan joku 100 pistettä sinne playoffeihin. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Lähde poista. Perkele! En tiennytkään, että Slim Shady striimaa NRiä. Moikka. Onnetuksen livettä. Mä pystyn. Joo. 21. Hei, okei, pari voittoa. Mennään pari peliä eteenpäin, voidaan katsoa. Vaan ne playoffit on tultavaa. 5 minuuttia jäljellä liveä. Kyllä me nyt trade deadlinelle päästään. 22-17-3. Nyt näyttää paremmalta, mutta me ei edelleenkaan olla playoffeissa. Hei, nyt tulee voittoa. 3 ottelun voittoputki. Ja sieltä Nashville. Kamo. 24-18-3. Hei, tää on paras rekordi, mitä meillä on tässä vaiheessa kautta ollut. Okei, katsotaan varausluokka. Ei katota. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Mä oikeesti jaksa teitä. Perkele! Jos ei pofeihin niin Rap Gardens liven loppuun. Oisko? Mä voin jotain muuta Eminemia vetää. Ai. Jos me ei kertaakaan päästä playoffeihin tässä franchisessa, mä lupaan vetää teille yhden Eminemin biisi. Se on lupaus. Ja iso kiitos 5 eurosta. Täällä on hei, jos menee asiat aivan vituilleen, niin meillä on yksi eliittiprospekti täällä. Joel Blomqvist. Mitäs nyt? Olen yrittänyt muuttaa pelityyliä, mutta en usko että minusta on tullut sekatyylin maalivahtia. No ei sitten, yritä ottaa se yksi kiinni. Ei voi kiinnostaa millä tyylillä sä oot, kunhan sä saat sen kiekon kiinni. Alright, mennään tänne Toronto-pelin jälkeen, mennään 3 peliä vielä. Rap-koodiin mä en osaa, se menee liian vaikeaksi. Colorado ja Toronto vielä, häviö, joo niin, ja 3 ottelua häviöputki tähän. Meillä on saman verran voittoja kuin häviöitä. Nyt me ollaan taas päästetty vähemmän ja tehty vähemmän. Ei jumalauta, mä en jaksa tätä. Elias Pettersson joukkojen ykköspistemies. Tekee piste per peli. Raymondi. Siis kova nakki. Sillä on täysvaihtoarvo. Nyt pitää tehdä tulosta. Siis oikeesti. Ja aivan jalkoihin. Meillä ei ole kyllä... Kova nakki on meidän paras maalintekijä, mutta 19 kaappia. Mites plus-miinukset? Nää kertoo yleensä aika paljon. Mikko Björk plus 11. Okei, eli kakkoskenttä on ollut hyvä. Lundelkin 40 pistettä. Olseni miinus 8. Luostarinen miinus 6. Kolmoskenttä ei toimi. Sandin Pellikka miinus 9. Pitääkö tää nyt mennä loppuun asti? Katso päästäänkö me playoffeihin. Rimpinen. Hei, Blomqvist on saanut vähän enemmän kiinni nyt. Hyvä. 91,5. Niin se on totta. Kovanakki voitti selkeä. Se on puolustava hyökkäjä. Se on totta. Sä oot oikeassa. Okei, missä me nyt ollaan? Kuinka kauan me ollaan playoffeista? Tyynemeren divisioona. Vancouver 60 pistettä. Me ollaan 7 pistettä playoffeista. Miksi tää on näin kova tasoinen tää meidän divisioona? No mut siis me ollaan lähellä. Katsotaan taas paljon idässä tarvitsisi playoffeihin. Siis ihan oikeesti. Toi ero on niinku aivan massiivinen. Noniin, mut meidän ykköspari ei toimi selkeästi. Eli Josefsson on huono siihen. Josefsson tohon Edvinsoniin. Näin. Puolustus. Rimpinen ykkösveskana. Onko Rimpinen jätettä? Pitääkö... Nyt tehdään joku iso treidi tähän loppuun. Nyt loppuu tää perseily oikeesti. Mä menen ihan ite, ettei tää kaupan itelleni. Pelaajahaku. Nyt mennään. Nyt mennään pois. Nyt niinku vanha höökä takas tää homma. Nyt ei mietitty liikaa tässä franchisessa. No niin, joku... Olisiko Kovanakki Carsonin suoraan? En mä ole vielä valmis siihen. McKenna. Stemberi. Oh hei! Ivan Stember takasi. Poika takas kotiin. Stember. 51 pistet 47 pisteessä peli. Mä oon pahoillani Stember. Tuu takas kotiin. Mä tein virheen kun mä vaihoin. Mä myöllä. Ivan Stember. Noniin. Täältä lähtee. Saatte takas Raymondi. Raymondi tohon noin. Luka, tehdäänkö sama diili, mitä tehtiin toiseen suuntaan? Raymond lähtee takaisin. Anna mulle se Stember takaisin. Sitten. Anton Lund, me tarvitaan. Vikki ja Björk lähtee kanssa. Rember ja Björkki.
Ei me kyllä vitsit olla paljon vaihtoarvoa tuolla Stemberillä. Sehän takia me treidattiinkin se. Ei me kyllä saada sitä ikinä takaisin. Mihin me saa? Ei Jermorandallakaan ja Pirjatallakaan, niin ei näilläkään ole vaihtoarvoa. Joo, tää ei kyllä ehkä luonnistu niinku, nyt ihan niinku mä ajattelin. Pirjata. Ei Viggo. Suoraan Kovanakki. Onko suora? Hei! Onko suora Kovanakki? Stember Kovanakki. Pettersson keskelle. Jumalauta. Hei! Siinä olisi muuten sairas. Se muuten menis läpi. Jumalauta. Stember on 2 vuotta vanhempi, 1 kokonaisuuden huonompi. Kovanakki on parempi puolustaa, mutta se ei tee tehoja. Se tekee kyllä maaleja. Stember on ihan puhdas playmaker. Siis silloin aina, siis se ei tee maaleja, mutta se syöttelee. All right. Tässä on muuten visio, ei herran jumala. Sitten me otetaan joku iso täältä vielä. Kukas Lilja on? Liam Lilja. Ruotsalainen, 19-vuotias työmyyrä, varattu 3. vuonna 2030. Mä heitän tän tähän kylkeen. Me saadaan toinen hyökkää eliitti tuolta. Brandtsek Nygaard, norjalainen, työmyyrä. Tekeekö kaappeja? Viime kaudella 69 pistettä. Jai. Nyt on kokkaus, chatti. Nyt on kokkaus. Lindblom, saat paremman pelaajan tolle. Mut Kinit. Paremman kuin huippustemperi. Ei kai. Siis Lilja on kyllä. Liljas on fiilistä. Mä tykkään Stemperi. Nyt kapteeni. Selkeä Kovanakki. Onks tää ylireagointia nyt? Mut jotain pitää tapahtua! Ei tätä nysväämistä jaksa kukaan katsoa, että me ollaan koko ajan playoffien ulkopuolella. Lilja tekee kyllä hyvin tehoja niin kuin 19-vuotiaaksi. Työmyyräksi. Okei, Lilja vai Brandtsek Nygaard? Kumman mä haluun? Nygaard on parempi heti, mutta Lilja on kehittyvämpi. Se voi kehittyä eliitiksi. Mä otan Liam Liljan sisään. Liam Lilja ja Stemberi, Kovanakki. Meneekö läpi? Sehän siis tähän perkele menee. Tähän perkele menee läpi. Nyt mennään. Nyt hanataan. 7 tähän näin. Saisin kyllä ehkä Brandtsek Nygaard. Venäläiset, niin mä lähden... Itse mua kiinnostaa sen Nygaardin kanssa. Ootas nyt. Nyt on menty yli 2 tuntia. Tää on mahtava tapa lopettaa tää live. Me ei kyllä ehkä tarvita tätä Nygaardia, jos me otetaan tuo Lilja. Mutta täällä olisi Raymondi heittää takas kanssa. Oi että, nyt menee kyllä. Nyt menee kokkausten kokkauksiksi. Okei, Lilja, Stemberi ja sitten mä otan pikin tohon päälle. Ja sit mennään. Joo, mä tiedän, että tarvitaan sniperi, mutta nyt mennään tällä. Ei ollut pohjoismaalaisista snipereita Detroitissa. Mä yritän ottaa 2 tohon päälle. Stember, Lilja 2, Kovanakki. Hylätty. Ei mitään, me saadaan tää läpi. Me annetaan 3. Hylätty. Ei me ikinä läpi. Mä luulen, että Stember ja Lilja suoraan voi mennä. 5. Hylätty. Okei. Ilman pikkejä. Stember, Lilja, Kovanakki. Me saadaan eliittipelaaja ja huippupelaaja. Stember, joka tekee niitä enemmän pisteitä. Hylätty. Mut siellä oli se sentterisniperi. Mikä sentterisniperi? Ai niin se vitsi Hurme. Mikä? Janne Hurme. Mikä se oli? Totta, siellä oli se yksi. Vähän rupes kiinnostaa tää diili. Mä voin katsoa teille se sentterisniperi. Jollain menee kyllä sydämestä aina yksi tykytys välistä, kun mä teen näitä mun treidejä. Ai Pasi Heino. Pasi ei kyllä, no se ekalla kaudella 30 pistettä, mutta Pasi ura on mennyt alamäkeen. Pasi Heino, 75. Mut me saadaan kyllä paljon enemmänkin. Niin no katsotaan. Pasi Heino. Saisinko mä Pasi Heinon ilman, että mä antaisin Kovanakkia? Kyllä mä nyt kuitenkin haluaisin pitää ton Kovanakkin. Raymondi, en mä kyllä saa sitä. Lundqvist pelaa 3. parissa, mä heitän sen tähän. Se on hyvä top 4 prospekti kuitenkin, mutta se pelaa väärää roolia. Te haluatte tätä Jermorannan. Mä en tee sillä mitään. Se kehittyy 2-kentä äijäksi. Näin. Tarvitaan kyllä vaihtoa. Tarvitaan vaihtoa. Arvoa ihan törkeästi tähän. Sandin Pellikka, se on ollut meidän paras pakki, ei todellakaan. Mutta onko meidän pakistokaan sitten ollut kuitenkaan hyvä? Et onko sielläkin niinku, kaikki kunnossa niin sanotusti? Sahalin Valleen, jos puolustava kiekollinen pakki, sieltä saataisiin uutta miestä tilalle. Gudmundsson, top 6 suuri. No ei mulla kyllä ihan liikaa. Mä luulin jotenkin, että mulla on enemmän vaihtoarvoa näissä prospekteissa.
Piiparisen mä voin vaihtaa kans silloin vaihtoarvon kanssa. Mutta ei me päästä lähellekään tuota heimoa vaihtoarvossa. Joo, ei tää luonnistu. Tää ei luonnistu. Ota se Leo Carson. Mut silloin taas liikaa vaihtoarvoa. Pelin rakentaja. Se 62 pistettä. Se tekee kyllä jäätävää tehoa. Mä en tiedä miksi Anaheim luopuisi siitä. Haluuks ne Kovanakin? Voidaan me testata. No ne haluu Kovanakin. Kovanakki Carsoni 1-1. Come on. Hylätty. Ei mene läpi. Mä voin kokeilla Leo Carsonin sisään Kovanakki. Nyt lähtee seura. Meillä on tuo Penssin 5 ja Dallasin 3. Nyt lähtee seuran legendat hiuksista helvettiin. Kovanakki. Kovanakki 5 ja 3. Nää ei oo mun omia draft-pikkejä, niin voi vaihtaa. Hylätty. Ja ei todellakaan menossa läpi. En mä usko, että mä saan mitenkään tuolta. Mä voin kokeilla, tiiäksä, Jermo Rantaa tähän top 6 hyökkääjä vielä, mutta mä tiedän, että se vaihtoarvo näyttää, että ne on samassa, mutta jos on joku noin hyvä pelaaja, niin mä tiedän, että tää peli niin ei ihan ilmaiseksi sitä anna. Traffi tosta noin. Hylätty. Kyllä mä oon ihan kohta ottamassa Stemperin takas kotiin. Mä tiedän, että sen treidin mä saan nimittäin läpi. Joo. Mä kokeilen vielä antaa yhden tähän päälle. Eli katsotaan vaihtoarvo. Kyllä mulla täällä niinku nimittäin on näitä. Jermoranta, Pirjetä. No saatte vaikka ton Pirjetä. Saatte toisen top 6 hyökkäjä. Näin. 2 top 6 hyökkääjää. 5, 3 Kovanakki, Leo Carsoni. Ei tää kyllä mene läpi. Uskokaa tai älkää, niin ei tää. Vaikka me kuinka haluttais, niin se ei mene läpi. Noin. Leo Carsoni, nää kaikki. Se Carsonin trade-alue on vaan niin sairas, kun ei toi mittari ei mene sinne asti, missä se vaihtoarvo on. Me tehdään nyt se trade, mitä mä olin tekemässä alun perin. Me mennään Ivan Stemperiin takaisin. Mä oon ymmärtänyt, että me ehkä treidattiin meidän väärä. Vaikka voittikin Kovanakki selkeä, mutta me treidattiin ehkä väärä pelaaja pois. Kovanakki Stemperiin. Mut Stemperin joukko on 17 voit. Ai saakeli! Mä saatan tradin deadlinellakin. Me katsotaan deadlinelle tää vielä. Paljon mä oon mennyt. 2 tuntia 7 minuuttia. Vitsi, aika menee nopeasti. Me simuloidaan deadlinelle vielä. Katsotaan miten joukkue pärjää. Ja sitten mä jätän vähän chatillekin analysoitavaa tuohon deadlinelle. Tekisittekö te Stemper trade? Mä en tiedä. Kovanakki seuraa legenda. Se on meidän ykkösmaalintekijä meidän ykkösessä. Me tarvitaan muutenkin maalintekijöitä. Mut pitää päästä playoffeihin. Ei me nyt samalla nipulla voida mennä. Mut sit voi käydä huonosti. Niin kuin on joskus käynyt, että mä teen niin jonkun trade ja sit mun jengi on vaan huonompi. Lundelsia sentteri. Ei riitä vaihtoarvo. No ehkä jos Lundeli laittaa sen lisää, niin se voisi riittää. Sieltä tuli pari voittoa. Mutta katsotaan nyt, missä me on. Tää joukkue kuitenkin vähän voittaa pelejä, niin kyllä me pysytään tässä playoff-taistelussa. Noniin, kattokaa, me ollaan aivan tossa playoff-viivalla. San Jose vielä tuosta 4-0 voitto. Vegas. Häviö. Rimpinen ei saa mitään kiinni. Oltaisiko nyt Vaastedinkaan playoffeissa? Me oltiin tasapisteeseen playoff-viivasta nyt. Okei, trade deadlinelle 34 voitto. On meillä mennyt paremmin kuin viime kaudella. Noniin, otetaan vielä recappi tähän jakson loppuun. Tässä on pistepörssi. Elias Pettersson on ollut loistava haku. Nyt on Kovanakkikin. Kato, se tekee eniten pisteitä. Ja se on puolustava sentteri. Ja mun ykköskenttä on plussalla, mutta ne voisi olla enemmän plussalla. Mun kakkonen on ihan käsittämätön. Sikana plussalla. Niin on kolmoskenttä. Hei, Luostarinen, Olsen, Holtzi. Ei toimi. Kolmoskenttää pitää muokkaa. Se voi olla vaan siitä kiinni oikeasti. Ja sit veskarit. Blomqvist ihan ok. Rimpinen. Ne ei nyt ihan jätettä ole, mutta voisi torjua paremminkin. Mä oon tehnyt jo Dallas Franchise 24 Holivessa. Se voi katsoa sieltä. Alright, me ollaan tasapisteessä Vancouverin kanssa. 2 peliä vähemmän. Tästä tulee ihan sama taistelu tonne playoffien loppuun. Aivan sama taistelu. Mut nyt mä tarviin kyllä teidän apua. Kun mennään trade deadlineille, niin mitä me tehdään? Mitä me tehdään trade deadlineilla? Tekisittekö te se Stemper tradein? Vähän kyllä tuntuu pahalta meidän seurallegenda Kovanakista luopuu. Mä oon tehnyt jo sen päätöksen, että Stemperin takas. Se sais takaisin. Siellä on se nurmi, mikä onkaan. Kolmoskenttää pakko saada paremmaksi. Sekin voi riittää playoff-paikkaa. Mut joo, mä jätän tän tähän. Miksi sinä oot kalju, mitä on tapahtunut? Tähän on hyvä lopettaa. Hei, kiitos kun katoitte.
Tällä viikolla ei tule livejä. Tää on toinen viikko putkeen, kun näitä ei tule. Kun on vaan yksi live. Tai, eikö hetkinen, viime viikollahan mä en livettänyt. Mutta joo, anyway, Oona lähtee lomalle nimittäin torstaina, niin mulla on vauvahoito, lapsenhoito vastuu sitten loppuviikon. Mutta sunnuntaina hei, uusi unelmajakso, uudet varusteet on tullut, näette vähän lomareissusta, matskuu ja kaiken näköistä. Mutta joo hei, ei mitään, palataan sitten ensi viikolla taas liveen parissa, silloin palataan normaali rytmiin. Niin tulee vähän muutakin kuin franchisea, mutta tämä franchise jatkuu sitten ensi viikon keskiviikkona, erittäin todennäköisesti. Noniin, kiitos kun katsoitte ja palataan. Kiitti, jammer.